yhteistä tilaisuutta. Eli hyvää iltaa ja tervetuloa kaikille tähän Helsingin vapaa-ajattelijoiden ja Keski-Uudenmaan vapaa-ajattelijoiden järjestämään vaalipaneeliin, eli vapauksien vaalipaneeli myöskin yhdenvertaisuudesta. Tervetuloa. Meillä on täällä panelisteja, jotka esittäytyvät tässä pian. Ei ole erityistä nimilappua, mutta toivotaan, että tulee tutuksi. Mä olen Esa Ylikoski ja toimin tässä juontajana, olen Vapaiden liiton ja Helsingin vapaarien aktiivina. Tässä lähtökohtana on yhteiskuntapolitiikka ja sen verran tästä järjestävistä seuroista, että vapaa-ajattelijoiden liitto on uskonnottomien ihmisoikeus- ja kulttuurijärjestö. Ja meidän niin kuin näiden poliittisten tavoitteiden, joita on lähetetty panelisteillekin tiedoksi, ja joita on tuossa vähän painettu, niin lähtökohtana on ihmisoikeussopimukset ja Suomen perustuslaki, eli 6. pykälä ja 11. pykälä. Eli sen lisäksi sitten edistetään uskonnotonta tapakulttuuria ja myöskin uskonnotonta ajattelua. Tämän illan painopiste on varmasti tässä perusoikeuspolitiikassa. Ja muistutetaan nyt kaikkia siitä, että uskonnonvapauteen kuuluu kaksi puolta, eli oikeus liittyä ja kuulua uskonnolliseen yhdyskuntaan, harjoittaa uskontoa ja julistaa sitä. Ja sitten sen saman vapauden toinen puoli on oikeus olla kuulumatta tai oikeus erota uskonnollisesta yhdyskunnasta tai oikeus olla osallistumatta uskonnon harjoittamiseen ja myöskin oikeus olla tuomatta julki uskonnollista tai muuta vakaumusta. Ja toki myös oikeus tuoda esiin vakaumus myös elämäntavallaan. Ja sitten tämä yhdenvertaisuus on monialainen, laaja-alainen käsite, mutta siinä yhdenvertaisuuspykälässä on mainittu näitä syrjintäkieltoperusteita ja siinä joukossa myöskin uskonnon tai pitää kohdella siis ihmisiä yhdenvertaisesti ja ei saa syrjiä myöskään uskonnon tai vakaumuksen perusteella. Ja tätä perustuslain 6. pykälää on tehostettu nyt tällä vaalikaudella aivan sen lopussa tämän vuoden puolella hyväksymällä, ei vaan viime vuoden viimeisinä päivinä hyväksymällä uusi yhdenvertaisuuslaki, joka sitten laajentaa tätä lakitason suojaa kaiken kattavammaksi kuin se oli aikaisemmin näissä saarvolaki ja suppeammassa yhdenvertaisuuslaissa. Ja se myöskin tehostaa sitä syvemmälti sikäli, että siellä on tämmöinen kohta, jossa sanotaan, että poikkeamaa tästä pääsäännöstä pitäisi säätää lailla. Ja meidän näkökulmastamme tällä hetkellä ja monien ihmisten näkökulmasta niin tätä yhdenvertaisuutta ja uskonnon omantunnon vapautta käytännön tasolla rikotaan myöskin julkisen vallan toimesta, eli tietyissä valtion ja kunnan toiminnoissa alkaen monistakin asioista, mitä me ollaan tässä esitelty. Ja tämä osoituksena tästä on, että aika paljon on tullut myöskin tämän kyseisen vaalikauden, viime vaalikauden aikana kanteluita eduskunnan oikeusasiamiehelle ja sitten oikeuskanslerille, jotka on koskenut päivähoitoa, koulua, armeijaa ja muutamia muitakin asioita, ja joista on tullut ihan tärkeitä, vähän niin kuin uutta linjaa vielä ratkaisuja, jotka aiheuttaa muutoksia. Itsekin on ollut puolustusministeriön työryhmässä, joka on käsittellyt armeijan tilanteen, puolustusvoimien tilanteen uudistamista. No, tässä tuli tämmöinen pitkä johdanto, mutta pääroolissa on meidän edustajat, eli Mirja Suhonen SDP, Pia Lohikoski Vasemmistoliitto, Niina Naskali Keskusta, Tiina Sandberg SKP, Henrik Vuornos Kokoomus, Teemu Hokkanen Vihreät ja Tere Sammallahti Piraattipuolue. Sori. Ja nyt pyytäisin teitä esittäytymään siten, että käydään vaikka sieltä alkaen semmoinen lyhyt esittelypuheenvuoro, keitä olette, ja sitten sen lisäksi tämmöinen kysymys, että
kun teillä on jonkunlainen käsitys tästä illan agendasta, niin onko tullut mieleen jo aikaisemmin tai tullessa, että mikä olisi niin kuin tästä uskonnon oman tunnun vapaudesta tai yhdenvertaisuusteemassa sellainen asia, mitä haluaisitte ajaa eduskunnassa? Ja Mirja, ole hyvä. Joo, mä oon Mirja Suhonen ja sosiaalidemokraatti ja asun Porvossa. Kaksi lasta ja aviomies ja kissa on perheessä. Ja olen luterilaisen kirkon jäsen, olen ollut monta kymmentä vuotta välillä erossa, mutta sitten liittyy takaisin tuossa vuonna 2007, kunhan se nyt olisi ollut se liittyminen. Työskentelen ammattiliitossa, on tiimi teollisuus, olen ammattiliitossa toimitsijana. Ja mitäs nyt muuta tässä osaisin sanoa, olen Uudenmaan SOSTEN naispiirin puheenjohtaja ja yhden porvoolaisen demariyhdistyksen puheenjohtaja myös. Ja tämän tyyppisiä luottamustoimia on. Ja mitä haluaisin niin näistä ajaa? Itse asiassa noista vapaa-ajattelijoiden teesestä tai näistä esityksistä hallitusohjelmaksi, niin siellä on ehkä kaikki sellaisia, mitkä pystyn allekirjoittamaan ja olemaan niiden takana, mutta ehkä joihinkin asioihin niin kuin olen päätynyt eri kautta tai niin se mun näkökulma on niin toinen, vaikka se lopputulos on niin aika lailla sama. En osannut nostaa sieltä mitään yhtä sellaista niin kuin sellaiseksi erilliseksi asiaksi, mitä mä niin kuin erityisesti haluaisin olla ajamassa, että siellä on ihan hyviä ajatuksia paljon. Pia Lohikoski. Hei kaikille, mun nimi on Pia Lohikoski, asun Keravalla, olen Vasemmistoliitosta, olen siellä kaupunginvaltuutettu Keravalla ja kaupunginhallituksen jäsen, ja Vasemmistoliitossa olen puoluevaltuuston varapuheenjohtaja, ja koulutukseltani on valtiotieteiden maisteri, ja mun oma ajatus on se, että kyllä mä varmaan noin kaikki tavoitteet todennäköisesti allekirjoittaisin ainakin äkkiseltään, mitä niitä katsoin, mitä tässä vapaa-ajattelijoiden tässä tavoitelistauksessa oli. Et itse en ole koskaan kuulunut kirkkoon eikä ole tullut kastetuksi. Itse niin kun omassa perheessäni monta kertaa olen miettinyt esimerkiksi lasten päiväkodissa ollessa, että onko se niin välttämätöntä, että osa niistä lapsista lähtee sitten sinne kirkkoon ja sitten se minun lapseni jää sinne ryhmään kenties yksin puuhaamaan jotain muuta. Ehkä isokin lapsi siirretään pienten ryhmään siksi aikaa, kun pienet ei lähde kirkkoon. Et mun mielestä koulussa ja päiväkodissa esimerkkinä nyt vaan, niin voitaisiin siirtyä semmoiseen kasvatustyyliin, että ei tarvitsisi olla erikseen tämmöistä uskonnollista kasvatusta lapsille, vaan kaikille samanlainen kasvatus, jossa tutustutaan sitten kaikenlaisiin uskomuksiin näin omakohtaiselta kannalta. Ja Niina Naskali. Joo, tervetuloa. Laitetaan Suomi kuntoon yhdessä Niina Naskalin Inno Suomella. Inno Suomi on mun vaaliohjelma, joka perustuu siihen, että missä hallituspaikoissa ja luottamustehtävissä olen ollut jo vuosia. Se on Juha Sipilän kanssa käyty läpi. Ja mä totesin, että tämä sopii erittäin hyvin mulle tämä paneeli tänään, koska mä julkistan, lähden tästä rakentamaan lapsimessuille innopäiväkotiosastoani. Eli tällaista, se voi lukea oikeastaan sen raakille versioon, mitä mä ajan siinä takaa, niin mun kotisivuilta ja siitä kokonaisvaltaiseen elämänhallintaan. Sitten mä löysin mukavasti tästä vapaa-ajattelijoiden lehdestä tästä Erasmus-hankkeesta. Mä oon eurooppalaisen Suomen Eurooppa-naisten hallituksessa ja mä oon paljon ollut tuossa Erasmus-hankkeessa myöskin mukana. Ja itse olen normaali ellut, on kyllä kastettu, mutta en kuulu tällä hetkellä kirkkoon. Ja olen sitä mieltä, että meidän täytyy yksilöllisesti ja yksilöllisiä lahjakkuuksia viedä eteenpäin. Kiitos. Kiitos. Tuolta Helsingistä. SKP:n piirisihteeri Uudellamaalla ja sen takia Uudellamaalla ehdolla. Eli siitä johtuu tämä asuinpaikan ja vaalipiirin välinen ristiriita. Tosin tämä mun asuinpaikka on tuossa Puistolassa, että jos tästä kiven nakkaa, niin melkein osuu, että sehän on heti siinä Heurakan takana. Et välimatka ei ole pitkä ja paljon tulee käytyä muutenkin täällä. Tikkurilla on oikeastaan mun niinku suosikkipaikka Uudellamaalla, että täällä tulee eniten tehtyä niinku käytännön politiikkaa myös. Helsingissä olen SKP:n edustajana liikuntalautakunnassa varana ja ollut nyt tosi aktiivisesti siellä tämän viimeisen vuoden mukana. Todella mielenkiintoista kunnallispolitiikkaa tehdä sielläkin, mutta kuten sanottu, niin Uusimaa on sitten taas työn puolesta tuttua aluetta ja täällä on hienoa sitten nähdä näitä erilaisia ratkaisuja, mitä erilaisissa kunnissa on ja tarkkailla vähän laajemminkin.
Mun mielestä nuo kaikki vaaliteemat tai nämä esitykset, mitä teillä on, niin on oikein hyviä. Mikään niistä ei ole sellainen, mitä en allekirjoittaisi. Mutta ehkä kaikkein henkilökohtaisin ja silleen läheisin juttu niistä on se, että mä oon mennyt naimisiin Ecuadorissa ekvadorilaisen miehen kanssa. Ja siellä konkretisoitu tämä, että Suomessa tämä vihkiminen on sidottu ikään kuin tähän kirkkoon, tai että kirkolla on vihkilupa. Ecuadorissa käytäntö on johdonmukaisesti se, että kaikki menevät maistraattiin, menevät siellä naimisiin, tai siis esittävät paperit, tekevät sen virallisen seremonian, ja sen jälkeen sitten todistuksen kanssa menevät näyttämään sen kirkkoon, ja sitten kirkossa voidaan järjestää sitten erikseen vihkiminen, jos halutaan. Ja mun mielestä tämä olisi ilman muuta niin kuin semmoinen malli, jonka mä haluaisin myös Suomeen tuoda, koska mun mielestä avioliitto ei ole pelkästään miehen, naisen ja kirkon välinen asia, vaan ennen kaikkea se on niiden kahden ihmisen välinen asia. Ja silloin heidän pitää pystyä tekemään se ilman, että siinä on mitään tämmöistä, niin kuin, että joudutaan miettimään, että miten tämä asia hoituu. Se pitäisi olla selvä, että kaikki menevät maistraattiin, tekevät tämän virallisen puolen ja sen jälkeen saa jatkaa sitten jokainen omalla tyylillä. Selvä. Henrik Vuornos. Joo, moikka. Olen Henrik Vuornos, kokoomuksesta, 21-vuotias kaupunginvaltuutettu Espoosta ja opiskelija. Opiskelen taloustiedettä Helsingin yliopistossa ja sen lisäksi arkeen rytmittää Varusmiesliitto, jonka puheenjohtajana toimin tänä vuonna. Vapaa-ajattelijat mulle firmana on kahta kautta tuttu. Mä täytin 18, niin mun käsittääkseni tämä Eroa kirkosta -sivusto on jokseenkin siinä taustalla ja sitä kautta tuli silloin erottua oikeastaan rippikoulussa. Aloin pohtimaan, että ehkä mä en usko kovin vahvasti tähän juttuun, ja sitten kun täytin 18, niin päätin ruveta uskonnottomaksi. Ja toinen juttu, niin Esa on laittanut pitkiä sähköposteja liittyen tähän asevelvollisuuteen ja kirkolliseen työhön siellä, niin sitä kautta on myös tullut seurailtua, mutta hauska olla tämmöisessä vähän erilaisessa paneelissa. Yleensä ollaan puhuttu Natosta ja taloudesta, niin ehkä nyt puhutaan jostain vähän muusta. Teemu. Terve. Olen tosiaan Teemu Hokkanen Vihreistä ja kahden lapsen isä. Ja ammatiltani poliisi, tutkin digitaalista todistusaineistoa. Eli jos nyt näin voidaan sanoa, niin sitten asiat on totta, kun ne voidaan todistaa. Liittyen ehkä tähän teemaan hiukan. Sen lisäksi muuta koulutusta on sitten tietotekniikan insinööri. Luottamustehtäviä mulla on Espoossa sosiaali- ja terveyslautakunnan jäsenyys ja sitten Suurleppävaaran vihreiden ja vihreän miesliikkeen puheenjohtajuus, josta ensimmäinen on toki Espoon paikallisjärjestö ja toinen sitten vihreiden valtakunnallinen miesjärjestö. Näistä teemoista niin oikeastaan me ollaan nyt puolueen kanssa samaa mieltä, mitkä mulla tavallaan niin kuin vähän nousee tästä mun taustasta, niin yksi on se, että pitäisi olla elämänkatsomustieto kaikille, eli ei koulut ei enää hoitaisi uskonnonopetusta. Itsehän olen kastettu ja olen käynyt rippikoulunkin ja kävin vielä lukioon asti uskonnon tunneillakin, kunnes sitten sinä päivänä, kun täytin 18, ennen kuin menin ostamaan kaljaa, kävin kirkkoherran virastossa sitten eroamassa. Ja sitten olen liittynyt hetkeksi aikaa muutama vuosi sitten, koska nykyisen vaimoni kanssa silloin, kun alettiin seurustelemaan, niin hän kysyi vähän, että no saanko mä sitten kirkkohäät, jos tämä johtaa johonkin, ja menin lupaamaan, ja siitä ei vaan niin kuin päässyt irti, että oli sit niin kuin, sana oli pidettävä. Mutta erosin sitten heti häämatkan jälkeen, kun tultiin Suomeen. Mutta toinen on tämä ympärileikkausasia on sitten kans sinänsä läheinen, että vähän niin kuin vihreänä miesliikkeenä ollaan sitä ajettu sen ympärileikkauksen, ei-lääketieteellisten ympärileikkausten totaalikieltoa, ja kerran yritettiin se puoluekokousaloitteena, silloin se tyrmätti jopa aika selvästi, mutta sitten viimein vihreätkin tuli sinne kannalle sitten viime puoluekokouksessa, ja se on osa meidän poliittista tavoiteohjelmaa seuraavalle vaalikaudelle, että kaikki lasten ei-lääketieteelliset ympärileikkaukset kielletään, ja se meni lähes yksimielisesti nyt sitten viime vuonna viimein läpi. Kiitos. Ja Teresa Malle.
Terve vaan kaikille. Tere Sammanlahti Uudeltamaalta Piraattipuolueen listalta ehdokkaana. Ja tuntuu, että kaikki tuli vähän niin kuin sanottua jo tuossa, että taitaa tulla selkään taputtelukilpailu tänään tästä hommasta. Mutta jos nyt sen verran sanon itsestä, niin mä oon energia- ja ympäristöalan asiantuntija DI-koulutukselta. Ja mä oon ollut niin sanottu sekulaari ajattelija varmaan tuolta, väittäisin, että ehkä lukion alkuajoista, silloin kun filosofia ruvettiin oikeasti koulussa käymään, niin silloin nämä asiat tuli ensimmäistä kertaa kunnolla silleen pinnalle. Ja oikeastaan mulle nämä oli aika helppoja teemoja sille, että mä oon puhunut aktiivisesti kirkon ja valtion erottamisesta ja muista näistä hyvistä teemoista, mitä tässä jo käytiin läpi ja mitä vapaa-ajattelijoillakin agendalla on puhunut niiden puolesta. Ja mä luulen, että mun näkemykset ei kauheasti ero niistä, mitkä teillä on. En ole tosin kyllä vapaa-ajattelijoiden jäsen, mutta ajattelin, että näiden asioiden ajaminen ei sitä välttämättä vaadi muutenkaan. Mutta mukava nähdä, että porukka on näin hyvin tällä agendalla nyt menemässä eteenpäin. Että ehkä tämä muutos sitten tapahtuu jossain tässä lähitulevaisuudessa. Oikein paljon kiitoksia tästä ja meillä on selvästi täällä paljon hyviä valittuja ehdokkaita. Ja varmasti voidaan keskustella myös siitä, että miten näitä tavoitteita sitten edistetään yhteiskunnassa ja puolueissanne ja yhteistoiminnassa. Nyt reenataan hiukan tätä äänestysmenettelyä nyt. Tässä ei nyt valitettavasti ole tätä tyhjää tai poissa, mutta meillä oli kyllä Helsingissä vaalipaneeli, missä oli myöskin, siellä oli pappispiikki yksin ottaneita ja seurakunta-aktiiveja ja muuta, niin yksi koitti jossakin tilanteessa näyttää tällä tavalla saadakseen puheenvuoron tai muuta vastaavaa, mutta nythän mainitsin, että viime vaalikaudella säädettiin tämä yhdenvertaisuuslaki ja sitten myöskin varhaiskasvatuslakia uudistettiin loppumetreillä ja myöskin ihan loppumetreillä niin tehtiin Suomen oikeuslaitosta koskeva sellainen muutos, että tämä oikeus tai velvollisuus todistajalle valita uskonnollinen vala tai uskontovakuutus, niin se poistettiin. Että sen voisi ajatella, että oliko se oikeuden poistaminen vai velvollisuuden poistaminen, mutta tämä perusteluissa todetaan näin, että kuultavien yhdenvertaisuuden ja uskonnonvapauden kannalta voidaan pitää perusteltuna, että henkilöä kuullaan neutraalin vakuutuksen nojalla. Euroopan ihmisoikeustuomioistuimen ei ole pitänyt hyväksyttävänä, että henkilö joutuu tekemään selkoa uskonnollisesta vakaumuksesta valaa annettaessa. Eli tällä tavalla myöskin hallituksen perusteluissa nyt tehdään semmoisia äänestyksiä, että kyllä on vihreä lappu ja jos ei Tiinalla ja Tiialla ja Mirjalla ja niin poispäin jotenkin mitään sitä vastaa ja sitten punainen lappu, että ei. Niin niin se on kyllä, jos kannatatte tätä muutosta, joka nyt siis astui jo, on astumassa voimaan, jonka eduskunta sääti, että eli siis se, että no niin kerrataan vielä, eli että nyt siis tämä jako todistajan uskonnolliseen valaa tai vakuutukseen poistuu ja sen tilalle tulee yksi uskon katsomuksellisesti neutraali vakuutus. Kyllä vai ei? Selvä. Kaikki on. Sitten seuraava. Kommentoida nopeasti. No, pieni, koska mä itse asiassa kun töideni puolesta silloin täällä joudun todistamaan, niin mä vielä kysyn, että jos käy niin, että sinä aikana kun mä kuulun kirkkoon, niin joudunkin todistamaan, kun varmuuden vuoksi liittyy pikkasen aikaisemmin, jos paperityöt kestää, niin sitten mulle kuitenkin sanottiin, että ei ole pakko, että sä voit kuitenkin ihan sen valan vannoa eteen niin kuin ennenkin. Ja sanoin sitten, että se on hyvä, koska sillä on minun huomattavasti suurempi vaikutus kuin vannon sen omasta puolestaan. Okei, eli vakuutuksen. Kyllä. Joo, eli tämä on sellainen teema, joka tulee vähän muissakin asioissa esiin, ja se ilmenee myös siten, että sitten on tulossa tuomarin valaa, tuomarien virkaan astumista koskeva, siis joko valaseremonia, jossa tällä hetkellä on sekä tämmöinen uskonnollinen vala että uskonnoton katsomusneutraali vakuutus. Ja myös sitä ollaan poistamassa, työryhmä teki sen esityksen, mutta
hallituksen, oliko hallituksen esityskin, mutta sitä ei ehditty antaa eduskunnalle. Eli jos tuotte valituksi eduskuntaan, niin se on ihan ilmeisesti ensimmäisten asioiden joukossa, että oletteko valmis poistaa tämän jaottelun tuomareilta. Ja nyt ne, jotka on valmiita poistaa, niin vihreä lappu, eli kyllä, ja jotka ei, niin punainen. Okei. Tämä yllättää, kaikki on ihan samaa, mutta tämä menee ihan hyvin. Sitten meillä oli Helsingissään oli meillä vaalipaneeli 4 vuotta sitten, niin siellä oli myöskin Erkki Tuomio ja oli siellä panelistina, niin hänellä kävi sillä tavalla, että hän tuli valituksesta, hän tuli myöskin ministeriksi. Niin nyt ministerien kohdallahan on virkaan hommaan ruvettaessa myös tämä sama juttu, että he joutuu valitsemaan, että onko se niin kuin Raamatulla tämä uskonnon vala vai uskonnon vakuutus, niin siitä ei ole hallituksen esitystä, mutta oletteko valmiita edistämään tätä vai onko tämä nykyinen järjestelmä hyvä? Eli siis jos edistätte, niin se on kyllä. Jos nykyinen, niin se on ei. No niin, eli kaikki on valmiita, että myöskin. No sitten tulee, mutta Henrik pikkasen epäröi, mutta seuraava kysymys onkin, koskee sitten ihan samaa teemaa, mutta tämä liittyy nyt armeijaan, eli meillähän on alokkailla sitten se tilanne, että he sotilaiksi astuessaan joutuu suorittamaan joko sotilasvalan tai sotilasvakuutuksen. Ja sotilasvala on niin kuin uskonnollinen ja tällä hetkellä vala ei sinänsä automaattisesti tarkoittaisi, mutta sotilasvakuutus on siis kaikki valtioiden kaikki tietävän nimissä, ja sitten sotilasvakuutus on vaan kunnian ja oman tunnon kautta, niin me olemme siis esittäneet, että tämän voisi poistaa, ja tämmöinen porukan jakaminen tällaisen arpomisen tai tällaisen henkilökohtaisen vakaumuksen pohjalla niin kuin voitaisiin lopettaa, niin nyt mä kysyn, että oletteko valmis kannattamaan tätä muutosta? No niin. Ja nyt uskuva. Selvä. No mitäs Varusmiesliiton puheenjohtaja? No mun mielestä uskonto näyttäytyy maanpuolustuksessa ehkä vähän niin kuin eri tavalla, mitä se on muussa yhteiskunnassa. Että siellä tämmöiset niin kuin hengen nostatustilaisuudet, niin ne ehkä luo eri tavalla sitä tavallaan taisteluhenkeä ja yhteenkuuluvuutta. Varsinkin siinä vaiheessa, jos olisi niin kuin kova tilanne, niin tarvitaan ehkä vähän jotain ylempää. Ja mun mielestä tällä hetkellä se tilanne on aika niin kuin hyvä, että en näe ongelmaa siinä, että annetaan 2 eri vakuutusta, valaa ja vakuutusta. Et mun mielestä siis tavallaan on hyvä, että ihmisillä on oikeus olla tunnustamatta uskontoa, ja se pitää olla niin. Mutta kyllä on tiettyjä niin kuin perinteitäkin, mistä kannattaa pitää kiinni, ja kaikkea ei kannata tavallaan survoa menneisyyteen ihan vaan sillä perusteella, että saataisiin kaikki mahdollisimman samaan muottiin. Selvä. Ja nyt tästä tuli Pia ja Niina pyysi kommenttipuheenvuoron. Yhdenvertaisuuden nimissä olen eri mieltä. Olen itse ollut katsomassa, kun pikkuveljeni kävi aikoinaan armeijan, niin kyllä se tuntui jotenkin vähän erikoiselta se tilanne, että toiset, suurin osa on siellä valassa ja sitten se mun veljeni ja muutama muu on sitten jossakin eri paikassa, jossakin niin kuin toisessa tilaisuudessa antamassa sen vakuutuksen, että jos nyt ajatellaan, että halutaan tämmöistä instituutiota ylläpitää, että meillä on armeija ja siellä niin kuin kaikki olisi samalla viivalla, niin mä niin kuin ajattelisin näin, että kun viittasit tähän hengen nostatukseen, niin vähän haastan tässä, että miten se nostattaa henkeä, kun ihmiset jaetaan 2 eri porukkaan, että jotenkin ajattelisi, että se nostattaisi vielä enemmän henkeä, jos kaikki olisi samalla viivalla. Tuolta otettaisi Niinan puheenvuoro. Joo. Kuitenkin. Ja Sen verran, että näin rakunakiltalaisena, niin mä voin vähän komppaa suakin, mutta eriarvoisuus mun mielestä tulee nimenomaan siitä, että he, jotka ei tee tätä valaa tämän uskonnon kautta, niin tavallaan he jää tietyistä asioista pois. Ja nyt esimerkiksi, kun me aloitettiin PK-yrittäjille tämmöinen kasvuopen sparraus kiertue Suomeen, ja mä oon varsinkin nuoria yrittäjiä itse sparraamassa siinä kilpailussa,
niin mä näkisin kyllä, että se hengennostatus voidaan tehdä jollain ihan muulla tavalla sielläkin, niin kuin esimerkiksi yritysmaailmassa, jotta me kaikki ollaan samanarvoisia, eikä ketään hyljeksitä tai jätetä syrjää mistään asiasta. Kiitos. Henrik, kommentti, mikä siinä? Mikä tähän voisi ehkä olla sitten ratkaisu, niin poistetaan tunnustuksellisuus siitä sotilasvalasta ja kuitenkin. Mun mielestä esimerkiksi virsien laulaminen sotilasvalan aikana, se on perinne, valalaulu. En koe sitä kovin tunnustukselliseksi kappaleeksi ja tavallaan semmoinen voisi ehkä sitten olla ratkaisu. Itse seisoin sen sotilasvalan siellä uskontoon kuuluvien joukossa, mutta en kokenut sitä kovin ongelmalliseksi tilanteeksi, sillä se tilaisuus ei tosiaan ole mitenkään kovin tunnustuksellinen. Mä voisin mainita, että sinänsä tämä vala-sana niin ei automaattisesti, sen ei tarvitsisi ole uskonut, että perheestä vaimo suoritti tuolla ammattikorkeakoulussa sairaanhoitajan ylemmän tutkinnon, ja siellä oli kaikkien eri tutkinnon suorittaneiden kohdalla niin hauskasti, niin olikohan se suuhygienisteillä vala vai vakuutus, mutta siellä oli siis 6 tai 7 eri, ja ne meni 50-60, eli siellä oli varmaan 3 tai 4 vakuutusta ja 3 tai 4 valaa, ja ne oli kaikki siis uskonnollisesti tunnustuksettomia, eli siis sinänsä se sana vala ei ole automaattisesti, että sinänsä se itse henkilökohtaisesti olisi valmis tekemään tällaisen kompromissin, että jos siitä se kaikki valtion ja kaikki tietävä tunnustaminen mainittaisi pois, niin se sana vala voisi jäädä, mutta se oli vaan niin kuin en ollut ehdokkaana. Ja vielä sen verran sanoin, että ihan hyvä, että kaikki voi keskustella, mutta mennään sitten myös eteenpäin. Niin tarkoitus ei tietenkään ole se, että me kaikki vaihdetaan mielipiteitä, mutta kaikkien ei tarvitse, Henrin ei tarvitse muuttaa niin kuin Pian kannalle ja Pian Henrin kannalle. Että tässähän on myöskin äänestäjiä paikalla ja siellä, että äänestäjäthän tekee sit niitä johtopäätöksiä. Meidän yleisönkään ei tarvitse niin kuin muuttaa paneelistien mielipidettä. Niin, kommenttina. Itsellähän oli ihan sama tilanne sillä armeijassa, että käytiin ensiksi antamassa erikseen se vakuutus ja sitten oltiin siellä valanantajien seassa, mutta emme saaneet olla eturivissä, ettei se suhteismuodostelma näytä epäsymmetriseltä, kun yhdet vaan seisoo levossa eivätkä ole nöyrän alatti kädessä siinä. Mutta noin tosiaan muuten niin sen tunnustuksellisuuden voisi siitä poistaa. Tiede. Mun mielestä tämä on silleen yksinkertainen asia, että koska kaiken tunnustuksellisuuden ja uskonnollisuuden tulisi poistaa julkishallinnon alaisista jutuista, niin myöskin tämä puolustusvoimat on julkishallinnon alainen entiteetti. Ja silloin mun mielestä mitään muita argumentteja ei oikeastaan tarvita, oli ne sitten perinteisiin vetoaminen tai mikä tahansa muu. Että meillä on maailma täynnä huonoja perinteitä, niin kuin ympärileikkaus esimerkiksi, että ei siihen mun mielestä voi oikein ehkä tukeutua tässä asiassa. Tiina ja Miri. Mukaan mielestä se sinänsä, tai siis itselleni, koska olen tämmöinen tapaluterilainen, mutta en ole kirkkoon kuulunut, en muista ees enää koskaan eron sitä kauan. Mutta joka tapauksessa ei muakaan niin kuin sinänsä häiritse se, että jos lauletaan virsiä, niin sittenhän lauletaan, siinä se menee. Se ei minua henkilökohtaisesti häiritse, mutta sitten siinä vaiheessa, kun ruvetaan sit uskonnon perusteella just ajattelemaan ihmisiä, että noin menee tuohon porukkaan, nämä tekee näin ja noin tekee noin, niin silloin siitä tulee ongelma. Joo, Mirja. Ja sitten sekin täytyy mun mielestä tuossa muistaa, että kaikki se, jotka ikään kuin on siinä uskonnollisessa porukassa, niin siellä saattaa olla erilaisia uskontokuntia kuitenkin ihmisten taustalla. Että se ei ole niin semmoinen yhtenäinen joukko. Ja sitten yhä vähemmän ihmisiä kuuluu luterilaiseen kirkkoon, kun ihmiset eroja eivät liitykään. Niin se voisi olla ihan hyvin, niin kuin mä näkisin jotenkin niin kuin sen yhtenäisyyden kannalta, että olisi niin kuin yksi systeemi, millä sitten se vannotaan tai mikä sen nimi niin kuin onkaan. Että se olisi niin kuin jotenkin, tämä on tämmöinen käytännönläheinen näkökulma. No niin, ehkä opetetaan armeijasta, mutta se, semmoinen infoisku, että se työryhmä esittää näin, että tavallisena palveluspäivänä niin hartaustilaisuudet siirrettäisiin pois varsinaisesta palveluajasta ikään kuin iltaan, mikä on mielestäni oli hyvä uudistus, mutta sitten nämä paraadit, niin niissä työryhmä esitti hyvin omituista ratkaisua, joka vielä kärjistäisi tätä, koska se oli sitä mieltä, että paraateissa pitää säilyttää tämä uskonnon osuus,
Ja aikaisemmin niin kun ne, jotka ei ole sit sen takia voinut osallistua siihen, niin ne ei ole siis osallistunut, mutta nyt tämä uusi esitys on semmoinen, että ne kaikki osallistuu paraatin alku, paraatin siis ennen sitä marssia olevaan tällaiseen juhlaosuuteen. Kaikki osallistuu siihen ensin, mutta sitten jossain vaiheessa tulee semmoinen uskonnollinen osuus, jolloin ne, jotka ei osallistu siihen, niin poistuu siitä kesken tuonne marssin järjestäytymispaikalle. Ja se, että niin kuin paraatiyleisön edessä pitää porukka jakaantuu kahtia ja tältä osin, niin ei ollut kovin hyvä esitys, ja olemme sitä tässä niin kuin esitys koskevassa kommentissa vastustaneet. Mutta sovitaan, että varusmiesliiton puheenjohtaja voi tähän, että muuten mennään nyt muihin asioihin. Joo, me pantiin sama asia merkille, ja se tosiaan on kyllä huono käytäntö, että siinä kesken tilaisuuden osasto lähtisi pois uskonnollisen tilaisuuden ajaksi, ja käytiin tästä kenttäpiispan kanssa ihan hyvä keskustelu, ja me yritettiin tarjota hänelle semmoista ratkaisua, että nykyään on semmoinen käsky kuin rukoilkaamme, niin että siitä oltaisiin voitu sitten päästä eroon, ja myös tästä rukouksesta, niin silloin oltaisiin periaatteessa saatu siitä sitten semmoinen tunnustukseton tilanne, jossa kaikki olisi voinut sitten osallistua ihan samalla tavalla. No niin, katsotaan mitä Karhaakun tekee, että tänne pyydettiin myöskin perussuomalaisten ja RKP:n edustajia, mutta heitä ei näkynyt, mutta tämä saattaa olla, että Karhaakun tekee tästä ehdotuksen. Mutta hei, nyt mennään sitten eteenpäin, ja mainitsin tuossa, että päivähoitolaki muuttui varhaiskasvatuslaiksi, ja sieltä poistettiin tällainen kohta, kun että päivähoidon tai varhaiskasvatuksen, päivähoidon tehtäviin kuuluu lasten uskonnollinen kasvatus, ja nyt sitten tässä uudessa muotoilussa varhaiskasvatukseen ei sitä kuulu, vaan varhaiskasvatus on niin kuin samantapaisesti kuin perusopetuskin, ja esiopetus ja perusopetus, eli siellä kyllä tutustutaan eri kulttuureihin ja katsomuksiin, mutta ei ole uskonnon harjoitusta. No nythän siis käytännössähän kuitenkin on kunnalliset päiväkodit ainakin ja muutkin, niin tekee tätä yhteistyötä hyvin paljon, ainakin tämän evankelis-luterilaisissa seurakuntien kanssa, ja siellä on tällaisia ihan selvästi niin kuin uskonnollisina ja uskonnon harjoitustilaisuuksina pidettäviä tai pidettäviä tilaisuuksia, niin otetaan tässä nyt semmoinen kierros. Tätä on vähän vaikea, tai en halua nyt kysyä, että kyllä tai ei, vaan mitä tälle nyt voisi tehdä, että haluatteko, että tulee semmoinen laki, jossa muutetaan laissa niin kuin tavallaan, että tätä uskontokasvatusta, että haluatteko te perua tämän lain, niin kuin jotkut haluaa perua tämän avioliittolain tasa-arvostamisen, vai miten tätä lähdetään käytännössä viemään eteenpäin, tätä päiväkodissa, tätä asiaa, tätä lakimuutosta? Miten sä arvelet, oletko perehtynyt? No en ole just tähän asiaan kauheasti perehtynyt, mutta jotenkin se tuntuu silti kohtuullisen simppeliltä, että kyllä uskonnon harjoittamisen ja aatteellisen kasvatuksen täytyy lähteä kotoa, ja siellä sen täytyy pysyä. Että ei mun mielestä ainakaan mihinkään julkisrahoitteeseen päiväkotiin tarvitse tuo uskonnollista kasvatusta tai tunnustuksellista kasvatusta. Ja se, että jos on kulttuurikasvatusta, niin ok, se on hieno juttu, ja sitä varmaan voi opettaa päiväkodissa. Ja tein. No, mä tavoitan tässä selkeää, että mä olen niin samaa mieltä, ja siitä puheenvuoron tänne. Uusi varhaiskasvatuslaki oli kyllä hyvä uudistus, ja se toi selkeästi selkeyttä päivähoidon suunnitelmallisuuteen, ja mun mielestä tämä oli hyvä muutos, ettei tavallaan uskontoa harjoiteta päiväkodeissa tai kouluissakaan. On kuitenkin ihan hyvä, että varsinkin pääkaupunkiseudulla, missä alkaa olla aika paljon erilaisia kulttuureja, niin jo siellä varhaiskasvatuksen vaiheessa tuotaisiin niitä erilaisia taustoja esiin. Voitais kertoa vähän, että mitä niin kuin tyypillisiä piirteitä vaikka muslimeilla ja kristityillä ja tämmöistä jo ihan pienenä niin kuin tavallaan omien kulttuurien esiin tuomisen kautta, mutta tämä uskonnottomuus on ihan hyvä juttu. Tiina.
Mulla itselläni on 2 pientä poikaa, toinen on ekalla ja toinen on nyt 3-vuotias. Eli tämä on hyvin ajankohtainen aihe sikäli ja laki meillä kotona. Ja varsinkin kun mun mies on silleen, että hän ei kuulu varsinaisesti kirkkoon, mutta hän on kastettu katoliseksi, eikä hän ole sillä tavalla mitenkään siitä varsinaisesti eronnut missään vaiheessa vaikkei nyt sit suorastaan niinku liittynytkään minnekään. Mutta joka tapauksessa näistä asioista on keskusteltu. Ja mun mielestä niinku tässä kyllä on syytä lähteä siitä, että siellä niinku päiväkodissa ei tarvitse olla päivän aikana. Et jos sitten halutaan järjestää esimerkiksi päiväkodin jälkeen jotain uskonnollista juttua, johon sitten osa voi jäädä, niin mun mielestä se olisi ihan ok ja hyvä ratkaisu, mutta todellakaan niinku en ymmärrä, että miksi se täytyy olla siellä osa päivää. Toisaalta sitten tietenkin niin kun nämä päiväkodit haluaa säästää tai ovat pakotettuja säästämään, kun kunnallispolitiikkaa harrastetaan niin kuin harrastetaan, niin ymmärrän tavallaan, että nämä päiväkodinhoitajat usein ajattelee, että on retki jonnekin. Ja että jos se voidaan tehdä ilmaiseksi sinne kirkkoon tai seurakuntaan, niin he kokee sen ikään kuin, että se on sentään retki jonnekin, että se on lapsille erikoista ja muuta. Että tavallaan ymmärrän myös tämän pointin kyllä siinä. Mutta se johtaa siihen, että sitten osa lapsista ei lähde, osa lähtee ja sitten herää kysymyksiä, että miksi näin ja mikäs tässä nyt on taustalla ja muuta. Mutta sitä mä en kyllä hirveästi kannata, että ruvetaan kertomaan minkään uskonnon tai kulttuurin erityispiirteitä toisille, vaan mieluummin niin, että niin kuin meilläkin esimerkiksi päiväkodissa tapahtuu, että siellä ihan vaan niin kuin luontavasti lapset keskenään sitten keskustelevat asioista ja jos herää kysymyksiä, niin sitten päiväkodin tädit kertoo vähän, mistä tässä on kyse ja muuta. Että silloin kun päiväkodissa on paljon eri kulttuureista tulevia lapsia, niin ei siinä oikeastaan tarvitse muuta kuin antaa niiden keskenään vaan olla interaktiivisessa tilassa, niin kyllä ne siitä sitten löytävät ratkaisut. Eli sä mainitsit, että teidänkin päiväkodissa on näitä retkiä kirkkoon ja nehän ei ole niinku ekskursioita kuitenkaan, vaan niin sisältyy sellainen hakeusretki tai pikkukirkko, että se kuuluu sitten taas toisaalta ihan se kirkon omiin kasvatusohjeisiin, että ne haluavat siihen sisältyä tällainen. Ja mainitsit myöskin, että sitten on kuitenkin ikään kuin vaihtoehtoinen mahdollisuus tai muu, niin silloin joo, sitä voi tarkastella myöskin. Pyydän vaikka lisäkommentteja tähän juuri esimerkiksi resurssien näkökulmasta, mutta Niina, ole hyvä. Joo, niin kuin mä mainitsin, niin me rakennetaan innopäiväkotiosastoa lapsimessuille tällä hetkellä. Ja mä oon itse ollut aika vaikeasti koulukiusattu ja mä koen, että erilaisuus on ollut se, minkä takia ihmisiä usein kiusataan. Joten lähdetään sieltä lapsesta asti, oli se sitten vaalea ihonen, tumma ihonen, minkä ikäinen tahansa lapsi tai sairas tai vammainen tai muuta, niin lapsi on hirveän sopeutuvainen. Ei kiinnitetä näihin asioihin huomiota, vaan tuodaan ne erilaisuudet rikkauksina ylös. Ja lähdetään siitä jatkamaan sinne koulumaailmaan myöskin. Ja lapset on niin älykkäitä ja viisaita, että välillä tuntuu, että ne on viisaampia kuin aikuiset ihmiset. Joten annetaan heidänkin niin kuin mahdollisuus niin kuin sopeutua niin, että ihmiset, niin kuin aikuiset, ei ole aina määräämässä ja hallitsemassa niitä asioita niin vahvasti. Kiitos. Pia. No, mulle tämä asia on siis hyvin läheinen siinä merkityksessä, että itse olen siis koulussa aikoinaan ollut se, joka menee yksin tai kaksin toisen kanssa sinne elämänkatsomustiedon tunnille. Silloin kauan sitten, kun olin koulussa, ja toisaalta mun lapset on niitä, jotka jää yksin tai on laitettu pienempien ryhmään, vaikka oli itse isompi, kun toiset lähtee kirkkoon. Et mulle tämä on aika läheinen asia ja lämpimästi kannatan tätä muutosta. Ja myöskin kuntapäättäjänä ajattelen, olen itse ollut edellisellä valtuustokaudella, olin kasvatus- ja opetuslautakunnassa, joka Keravalla näitä päiväkoti- ja kouluasioita käsittelee, niin silloin mulle tuli niinku tavallaan yllätyksenä, mä en ollut aikaisemmin sitä ennen perehtynyt niin paljon tähän päivähoitopuoleen, niin siellä mulle tuli yllätyksenä se, että tosiaan päivähoidossa oli tämä uskonnollinen kasvatus siellä mukana. Musta on erittäin hyvä, että se nyt poistetaan, ja mä toivon, että kunnat todella niinku tämän lakimuutoksen ottaa käsittelyyn, että se ei niinku jää jonnekin, että uudistetaan suunnitelmaa sitten 5 vuoden päästä kuntatasolla, vaan että se oikeasti päivitetään nyt se varhaiskasvatussuunnitelma. Ja kun aikaisemmin ja kouluissa, tämä tietysti sitten on toinen juttu, että ei ole tarjottu tilalle niille, jotka ei lähde kirkkoon jotain vastaavaa ohjelmaa, vaan se on sitä, että teet läksyjä tai askartelet yksin jossain tai kaksin jonkun toisen kanssa. Toi mitä Tiina puhui siitä, että lapset voi
niin kuin monikulttuurisessa yhteisössä kasvattaa toinen toisiaan pätee ehkä Helsingissä, kenties Espoossa ja Vantaalla, mutta muualla päin Suomea ei ole niin paljon sitten taas niin kuin eri taustoista tulevia lapsia. Et mun mielestä semmoinen monikulttuurinen kasvatus ja asioiden esille tuonti on kyllä hyvä ja nimenomaan voidaan käydä kirkossakin, jos se on retki siinä, missä se olisi retki museoonkin, mutta ei tämmöinen tunnustuksellinen tilaisuus, niin semmoinen tietysti on kulttuurihistoria ja kuuluu mun mielestä asiaan. Mirja. Joo, siis mä koko ikäni ollut sitä mieltä, että kodin tehtävä on se uskonnollinen kasvatus, ei päiväkotien eikä koulujen. Et sillä koulullahan on hirveän vahva niin kuin rooli ja päiväkodilla, jos se uskonnollinen kasvatus tuodaan sinne ja se niin kuin ohjaa sitä lasta paljon enemmän kuin se pitäisi ohjata. Ja mä en niin kuin ole ollenkaan sillä kannalla, mutta että mulla on itsellä suvussa ja perheessä niin hyvin erilaisista uskontokunnista olevia ihmisiä ja mä oon kyllä vakuuttunut siitä, että päiväkodin tädit eivät kykene kertomaan uskontien eroavaisuuksista lapsille, koska ei ne niin hallitse sitä, miten täytyisi tietää uskontotieteestä niin paljon ja olla tutkinut niitä asioita, koska se miltä niin kuin jotkut uskonnot niin kuin näyttäytyy ihmisille, niin se on hyvin pintapuolinen yleensä se kuva niin valtaosalla ihmisistä. Ja jos ruvetaan niin kuin selvittää, mikä on sitten se pointti jossakin uskonnossa, mitkä ne sakramentit siellä on ja mihin se perustuu ja näin poispäin, niin silloin mennään kyllä hakoteikkaan. No niin, alkupää tässä menee niin kuin vähän juontajavetoisesti, mutta toki puheenvuoroja saa alkaa vähän pyytämään, mutta jos ei ole, niin sitten kuitenkin tällä loppupäällä sitten niin kuin mielellään yleisökysymyksiä joko jollekin erikseen tai muutamille tai kaikille, että ihan vapaasti. Mä nyt vähän niin kuin toteaisin koulun asiasta, että koulun puolella on niin kuin kolme eri asiaa. Eli siellä on tämä kysymys opetuksesta ja sitten siellä niin kuin myöskin katsomusaineiden opetus, eli tämä kysymys oma uskonto tai uskonto, eri uskonnot tai sitten elämänkatsomustieto ja mihin suuntaan sitä pitäisi viedä. No sitten on toinen erillinen asia on se, että siellä koulussa on niin sanottu yhteisiä juhlia, kuten esimerkiksi kevätjuhla, ja nyt on näissä joissakin ratkaisuissa mainittu, että yksittäinen virsi ei joka sinänsä on niin kuin uskonharjoitus yksittäinen virsi, mutta se yksittäinen virsi ei oikeusasiamiehen mukaan tai joidenkin muiden mukaan ei tee koko tilaisuudesta uskonnollista. Ja tämä on niin kuin oma ryhmänsä ja kategoriansa. Ja itse asiassa mä esitän, että siitä ei välttämättä tarvitsisi keskustella, jos ette halua, vaan että me keskusteltaisiin siitä opetuksesta plus sitten tästä kolmannesta seikasta. Ja se kolmas seikka, joka on opetushallituksenkin ratkaisuissa ja näitä oikeudenvalvojen ratkaisuissa todettu, niin se on just jälleen kerran taas tämä tunnustuksellinen uskonnon harjoittaminen. Eli se, että koulussa järjestetään vaihtelevasti kolme, neljäkin kertaa vuodessa tällainen niin kuin evolut-seurakunnan kanssa tällainen koululaisjumalan palvelus, useimmiten kirkossa, mutta sitten joskus se Jumalan palvelus on myös koulussa. Ja sitten sen lisäksi on myöskin sitten näitä seurakunnan pitämiä uskonnollisia aamunavauksia, joita aamuhartauksiksikin sanotaan. Ja alakoulun puolella ne joskus poikkeaa sikäli, että siis yläkoulussa ja lukiossa ne on usein keskusradiosta niin kuin muutkin aamunavaukset ja ehkä saman pituisia, mutta alakoulussa on usein se, että luokanopettaja pitää, jokulainen aamuavaus pitää, luokanopettaja pitää sen luokassa, mutta sitten kun tulee seurakunnan pappi, niin se jengi kootaan ehkä urheilussali tai siis tuohon liikuntahalliin ja sitten se venähtää usein, niin kuin jotkut opettajatkin on sanonut, että kun hänellä on se tunti siellä, niin siitä aineesta, niin se aina kestää vartin sitten se aamun avaus. Eli tämä on niin kuin, en sano, että tämä on ihan kaikki, mutta siis nythän on se tilanne, että peruskoululain ja lukiolain mukaan niin opetuksen tulisi olla uskonnollisesti tunnustuksetonta uudessa oksissa lukee tai uskonnollisesti sitoutumatonta, uskonnollista tai poliittisesti tunnustuksetonta sitoutumatonta. Eli tämä koski opetusta. Ja sitten missään opetuskoululaissa ei ole säädetty, että koulun pitää järjestää, organisoida uskonnon harjoittamista henkilökunnan toimesta. Mutta siitä huolimatta kuitenkin siis perinne on se, että
näitä selkeästi tunnustuksia ja uskonnollisia tilaisuuksia on niin kuin päivähoidossakin. Nyt tässä nyt on oletus, että aika monella voi olla samantapaista sanottavaa, siis minulle syntynyt oletus, että jollakin voi, monella voi olla samantapaista sanottavaa koulun osalta kuin päiväkodin osalta, mutta pyytäisin, että onko teillä jonkunlainen käsitys, että jos te haluatte muutosta, niin miten sitä niin kuin toteutettaisiin oikeastaan? Että mikä se tilanne siinä suhteessa on? Aloitetaan. Eli Teemu, ole hyvä. Kiitos. Mä ensin kerran meillä lukion aikana se oli justiinsa näin, että silloin tänne tuli. Joka sinne 6 viikon välein tuli suhteellisen usein. Mutta ja se oli sillä tavalla, että kerännyttiin kaikki niihin auloihin ja muuta kuuntelemaan. Ja kerran oli niin, että se pappi sitten kertoi siitä, kuinka syöpä oli parantunut rukouksen voimalla, että kuinka monta Loviisan ydinvoimalan energiaa se tarttisi, että sellainen syöpä kasvain vaan häviää. Ja siitä se oli? Mä en muista, mitä se oli, mutta se oli no niin suoraan sanoen hapokasta voi tässä seurassa ainakin sanoa poliittisesti epäkorrektistikin suorastaan. Se oli niin hapokas juttu, että rehtori oli sitten yhteydessä seurakuntaan ja tätä pappia ei enää sinne lukioon päästetty. Mutta noin muuten niin ne oli sinänsä, että ne ei ollut niin tunnustuksellisia sinänsä, vaan se ehkä oli enemmän semmoinen, että se toi sitä ikään kuin omaa uskontoaan esille. Et mä itsehän joudun yläasteella pulaan, kun pidettiin luokkakaverin kanssa aamunavaus, missä käsiteltiin modernia satanismia ja soitettiin tätä, mikähän se nyt oli, soundtrack, niin siinä suomalaisessa satanistidokumentissa vielä, niin siitä meinasi tulla vähän sanomista, että mitä sitä onkaan puhuttu, mutta joko niin, että kokonaan poistaisit niin, että se tavallaan kuuluisi osana siihen ikään kuin kulttuurikasvatukseen, että tultaisiin niin kuin esittämään se ikään kuin, että millä tavalla joku aamurukous olisi tai muuta, mutta siinä on hankala sitten löytää semmoista tasapuolisuutta, että löydetään, ketkä kaikki kutsutaan, kuinka pieni voi olla uskonnollinen yhdyskunta, että ikään kuin saa kutsun. Että vähän niin kuin, että otetaanko vaalipaneeli eduskuntapuolueet vai kaikki puolueet vai isot puolueet vai pienpuolueet vai miten. Ja sitten tulee todennäköisesti riitaa, että ehkä helpompi on niin, että ei ollenkaan. Että ne on sitten tutustumisia vaikka elämänkatsomustiedon tunnilla tai muuta sitten näihin uskonnollisiin yhdyskuntiin. Iina. Mun mielestä olisi kyllä hyvin mielenkiintoista, jos tämmöiselle lukioikäisille olisi vaikka jainalaiset pitämässä välillä siellä yhden aamun avaukseen ja sitten joku muu, että sehän voisi olla hyvinkin mielenkiintoista. Mutta yhtään sen nuoremmille ehdottomasti ei. Et niin kun, mä en ole ikinä ymmärtänyt sitä esimerkiksi lapsikasteen ideaa, että mikä siinä on. Niin kun, että mun mielestä uskonnosta päättäminen on sen verran iso juttu, että joka tapauksessa pitää olla kykenevä niin kuin ihan miettimään sitä asiaa, että mistä siinä on kyse ja pohtimaan ja sitten tekemään päätös. Ja mun mielestä nyt niin kuin lukiossa ehkä voi olla jo sen verran kypsä, että silloin niin kuin pystyy luomaan jonkinnäköisen käsityksen asiasta, jolloin siellä sitten voisi tuoda uskonnollisia näkemyksiä sillä tavalla, että tässä nyt vähän niin kuin esitellään, että mihin nyt kaikki ihmiset maailmassa uskovat eri tavoilla, jolloin se olisi ehkä ihan mielenkiintoistakin, mutta tosiaan niin kuin sitä nuoremmille niin ehdottomasti tämmöinen tunnustuksellinen opetus pois. Yksi virsi, Enkeli taivaan tai toi suvivirsi jossain niin kuin tämmöisessä isossa juhlassa, se ei ole vielä ongelma, mutta yhtään sen enempää ei. Henrik. Joo. Mun mielestä kouluissa on ehkä ensinnäkin tämä tavallaan säännölliset jumalanpalvelukset tai aamuhartaudet, niin ne voisi poistaa, mutta yleensä kouluissa on ongelma se, että ovet pidetään ennemminkin liian tiukkaan suljettuina ulkopuolisilta taholta kuin liian avoimina, eli mun mielestä siihen ehkä paras ratkaisu olisi se, että lopetettaisiin tämmöiset säännölliset hartaustilaisuudet ja sitten niin oikeasti avataan ne ovet vähän avoimemmin, että tämä ei koske pelkästään uskontoja, vaan esimerkiksi poliittisia puolueita tai yrityksiä tai muita järjestöjä. Ja, mitä tulee sitten uskonnon opetukseen kotona tai koulussa, niin kyllä on ehdottoman tärkeää, että vähintään uskontotiedettä opetetaan koulussa, koska kyllä tämmöiset ääriliikkeet syntyy siitä, kun pienessä porukassa haudataan omia uskontoja. Ja kyllä on tärkeää, että jollain yhteisellä opetussuunnitelmalla käsitellään niitä. Ehkä tämmöinen uskontotiede, joka koskettaisi kaikkia, niin olisi kaikista paras ratkaisu, mutta kyllä näen
näen parempana senkin, että kouluissa opetetaan uskontoa, kuin sitten, että pienet uskontokunnat opettaa sitten keskenään siellä, ja sillä me mun mielestä ehkäistään myös niiden ääriliikkeiden syntyä. Anteeksi, joo, mä vähän haluaisin, että otetaan vielä sitten siitä uskonto- tai elämänkatsomustietoasiasta vielä toinen kierros, eli nyt kenen pitäisi uskonnon harjoittamisasiasta, Pia? No mä olisin, hyvä kun sanoit, koska mä olisin ollut puhumassa myöskin tuosta elämänkatsomustietoasiasta, että mun mielestä siis uskonnon harjoittaminen on todella yksityisasia, ja mä ajattelen näin, että jokainen uskontokunta huolehtii siitä mielestäni itse, ja sen takia mä ajattelen, että nimenomaan sen takia mainitsen, vaikka kielsit, niin mun mielestä nimenomaan se elämänkatsomustieto olisi siinä hyvä, että kaikki saisi sitä yleistä käsitystä opetuksessa ja sitten eri uskonnoista ja uskomuksista ja maailmankatsomuksista. Ja sitten se uskonnon harjoittaminen voisi jäädä kokonaan pois sieltä koulusta. Että nimenomaan ajattelen, että sit jos tehdään niitä retkiä, niin niitä voi tehdä sitten yhtä hyvin kirkkoon tai synagogaan tai ihan mihin tahansa tämmöiseen eri uskontojen pyhiin paikkoihin, mitä nyt vaan suinkin sitten on paikkakunnalla tarjolla, yhtä hyvin kuin vaikka kotiseutumuseoon. Ja sitten näistä virsistä mä sen verran mainitsen, että mua itteeni on aina jonkun verran kiusannut, mutta kun mä tiedän, että se monille muille on tällainen kulttuurihistoriallinen kysymys, niin mä en olisi kieltämässä sitä, etteikö saa laulaa suvivirta ja enkelitaivaan, vaikka mua itseään on aina ärsyttänyt. Mutta mun puolesta niitä saa laulaa, kun se tilaisuus muuten ei ole uskonnollinen luonteelta, vaan se olisi sellainen, että se on kaikille lapsille, jotka siinä koulussa ja päiväkodissa on, niin yhtä lailla niin kuin soveltuva tilaisuus. Että toki sitten niissä rajoissa, että jos ajatellaan, että siellä on näitä virsiä joskus lauletaan, niin voisihan siellä sitten lauletaan sitten vaikka työväenlaulujakin, kyllä se mulle sopii. Siinä mielessä mä rinnastaisin näin, että ehkä kaikki kodit ei tykkää niistä työväenlauluistakaan, vaikka minä tykkään. Joo, tässä ei ole mitään nyt pakkopuheenvuorokierrosta, ja täällä on yleisöpuheenvuoro, niin ole hyvä. Joo, kiitos. Sä tulla mainit jotain, mitä ne virret muitakin, että mun mielestä on ihan hyvä, että otetaan esille. Mutta itse asiassa mun kysymys kuuluisi teille, että et mitä mieltä olette, yleensä tämä uskonnon opetus ja uskonnolliset opetukset liittyy vain uskontotunteihin. Mitäs mieltä olette liikuntatunneilla esiintyneistä jooga- ja meditaatioharjoituksista? Lohjalla nimittäin vanhempain yhdistys otti asian esille ja oli hyvin närkästynyt siitä, että paikallinen yläkoulu toteutti tällaista toiminnallista harjoitusta liikuntatunnilla. Oliko se niin kuin kokeilu vai oliko se niin kuin muuttunut säännölliseksi muodoksi liikuntaopetuksessa? Yleensä opetuksessa toteutetaan kaiken näköisiä lajeja myös joka harjoituksia. Mutta toistuvasti, kun me vaan täsmennän sitä kysymystä. Ei ne toistuvasti ole. Joo. Kyllä siellä niin kuin tehdään kaikkea. Joo. No, tähän näyttää olevan en katsonut varmasti ensin, niin mennään tästä puheenvuorojärjestykseen. Kyllä, 15 vuotta Lohjalla asuneena, niin ajattelin, että täytyy kommentoida. Siis itse olen muutama kerran harrastanut joogaa. On sanottu, että toki se on lähtenyt niin kuin Intiasta alun perin ja on niin kuin vähän tämmöistä henkistä taustaa, mutta en mä näe, että minkä takia siitä pitäisi niin kuin mekkalle nostaa. Että meillä on tykypäivänikin käyty joogaamassa ja ei kyllä todella ollut niin kuin mitään sen suurempaa henkisyyttä muuta kuin sitten sitä hirveätä ähinää varsinkin vanhemmilta ja ehkä tukevammilta kollegoilta, kun yritetään vääntyä asentoihin. Että se on ihan eri lailla henkeä vaatii, että ne saa sinne mukaan. Sitten toinen asia, pieni juttu. Meillä oli, silloin kun mä olin lukiossa, meillä oli yksi semmoinen sijainen luonnontieteessä fysiikassa, herra Nokela. Ja hänhän oli eurovaaliehdokas sitä mieltä, että Lohja pitää irrottaa Suomesta, tehdä siitä 30 joogalentäjän johtama kuningaskunta. Mäkin muistan. Tuossa taisi mennä sinne Tiina ja Ilja ja sitten otetaan sieltä välillä Mirja, niin tulee vähän koska se oliko se viimeksi, niin
Joo, sitten mä pomppaan tätä äskeistä puheenvuoroa siinä mielessä, että en mä niin jookaa koskaan kokenut mitenkään uskonnollisesti, mutta että, enkä sitä, jos mä, kun mä en tiedä mitä se on se meditoiminen siellä ollut, niin en mä osaa siihen kautta kantaa, että jos on ollut jotain keskittymistä rentouttamisharjoitusta, niin sehän on ihan ok, mutta että siihen liittyy joku tämmöinen niin uskonnollinen sävy, mutta sitten mun mielestä niin kuin se, että tuota, kun opettajahan kuitenkin niin kuin missä tahansa aineessa välittää omaa maailmankatsomustaan tavalla tai toisella ja sitä elämänkatsomustaan, se tulee siellä niin kuin eri tavoilla näkyviin eri paikoissa, niin eihän koskaan vanhemmat pääse niihin kiinni eikä niin kuin tavallaan pystykään pääsemään. Et silloin niin kuin tavallaan kyllähän sen kodin tehtävä on sitten niin kuin vahvistaa sitten sitä, niin kuin sitä maailmankatsomusta, mitä koti haluaa niin kuin lapselle välittää. Ei me pystytä millään niin kuin pääsemään niihin piilo-opetussuunnitelmiin ja kaikkiin tällaisiin asioihin kiinni, mitä niin kuin siellä koulutunneilla käsitellään, mitä se opettaja tuo. Sillä on kuitenkin hyvin erilainen. Mä oon itse törmännyt monta kertaa opettajien kanssa siihen, että se, ne asiat, mitä mun lapsille on aikoinaan välittänyt, niin ne on ristiriitassa taas kodin opetusten kanssa, mutta se vaan on näin. Ja lapset niin kun tottuu siihen ja kasvaa siihen, ja sitten ne valittaa itse sen oikean tiensä. Että ei kaikessa voida olla niin kun sillä tavalla, tavalla niin, kun niin pilkun tarkkoja, että asiat vaan on näin. Mä tähän osaan sen enempää sanoa. Niin siis, no, mä oon itse käynyt kyllä joskus jossain joogatunnilla, ja vaikka olen täysin uskonnoton, eikä se ole mua häirinnyt, että varmaan riippuu hirveästi siitä joogaopettajasta, minkälaista opetusta hän on siellä liikuntatunnilla antanut. Mä en ollenkaan ole kokenut itse jossain joogakurssilla käydessäni, että olisin minkäänlaisessa uskonnollisessa tai edes hengellisessä tilaisuudessa. Mä oon enemmän kokenut sen kyllä liikuntamuotona. Ja siinä mielessä en näkisi sitä ollenkaan pahana, että sellaista voi olla osana koulun liikuntatuntien opetusta. Mutta sitten tietenkin, jos se on semmoinen jonka opettaja, joka tuo siihen sitten jonkun tämmöisen uskonnollisen vivahteen, niin hän voisi kyllä sen jättää sitten pois mielestäni, kun hän tulee sitä kouluun pitämään sitä kyseistä tuntia. Tiina. Nyt päästään niin kuin jännän äärelle, koska kuten mainitsin, niin mä oon siellä Helsingin liikuntalautakunnassa ja meillähän oli jooga-ongelma. Kannattaa tutustua Googlen takaa, niin saatte lisää tietoa. Mutta kyse oli siis siitä, että me ostettiin joogatunteja yhdeltä koululta ja sitten kävi ilmi, että siellä oli kaiken näköisiä epäilyttäviä asioita menossa ja muuta ja sitten jouduttiin selvittelemään niitä ja lopulta irtisanottiin sitten tämän koulun kanssa sopimus ja he eivät enää meille palveluita tuota Helsingissä. Mutta koulu tuotti kenelle? Ei kun joogakoulu, siis tämmöinen, niin tarjosi liikuntapalveluna joogaa. Ja siis niin kuin liikuntana muotona jooga on loistava, siis sehän kehittää niin kuin monella tapaa niin kuin kehon hallintaa ja lihaksistoa ja kaikkea muuta, se on ihan ok. Mutta siis sitä on hyvin erilaista. Siis jooga on sellaista, joka on niin kuin hyvin vahvasti hengellistä ja sitten on taas sitä, joka niin kuin enemmän keskittyy ihan vaan siihen kehon hallintaan ja tähän treenaamiseen. Ja silloin niin kuin kysymys on sitä, että kumman tyyppistä, että jos se on lihaskuntoharjoittelua, niin silloin se on vähän niin kuin, että voisi sitten jotain metodiputkistoa siinä sitten niin kuin yhtä hyvin vedellä syvävenytyksiä kuin joogata. Että kyse on juuri siitä, että tuodaan siihen se uskonto mukaan vai ei. Ja jos tuodaan, niin silloin ei ole mun mielestä asianmukainen. Okei. Joo, sen verran on sanottava tai kompattava, että jos puhutaan meditaatioharjoituksesta tai kehonhallintaharjoituksesta, niin ok. Sehän on kuitenkin koululiikunnan tarkoitus on ymmärtääkseni tarjota nuorille ja lapsille vaihtoehtoja ja mahdollisuuksia kokeilla erilaisia liikuntalajeja, mutta jos siellä aletaan liikkua astraalitasolla tai puhumaan joogista, jotka elää pelkällä auringonvalolla, niin siinä on varmaan syytä vetää jonkinlainen raja. Mun mielestä se rajanveto on yllättävän helppo, että jos se on uskonnollista toimintaa, niin silloin ei. Eli jos siihen liittyy jotakin mystiikkaa tai yliluonnollista, niin silloin se rajanveto on todella helppo. Sama homma näiden virsien kanssa, vaikka moni teistä näki, että se ei ole välttämättä huono juttu tai sitä ei tarvitse välttämättä kieltää, niin virret on yksiselitteisesti kirkon oman tulkinnan mukaan uskonnon harjoittamista ja ei me silloin voi, ja mun mielestä nämä on niin kuin omituisia päätöksiä, mitä Suomessa on tehty oikeusistuimien puolesta, että virrelaulu ei ole uskonnon harjoittamista, koska se de facto on sitä. Että nämä nyt on tietenkin sitten mielipidekysymyksiä, mutta mun mielestä tämä rajanveto on kyllä tosi helppoa näissä. Joo, hyvä kun sanoit.
Ja sitten vielä Niina tähän ja sitten sulla pieni kommentti. Ihan sen verran vaan, että mä aloittaisin siitä, että minkälainen tilanne teillä Lohjalla on, koska otit tämän aiheen puheeksi. Siis mä en ole Lohjalta, mä oon vaan lukenut asiasta. Niin, ja mikä mun, saaks nyt tähän kommentoida, että kyllä. Mielenkiintoista huomata sitten taas, että moni teistä kuitenkin sanoo, että jooka, jos se on sitä, mutta jos siellä on tätä, niin sitten ei, mutta entäs jos laitetaan opetussuunnitelmaan, että jookaa tai muita lajeja. Miten te määrittelette, että miten se laissa sit, niin kuin, tuodaan esille? Se on vasta liikuntalautakunnan joogakokemus. Ja nimenomaan, että joo, et siinä on se rajanveto, miten te annatte sen lain sinne opettajille ja miten se näkyy taas sitten ulkopuoliselle. Joo, tässä oli Niinan puheenvuoro menossa vielä, kun sä kysyit. Joo, eli puhut samalla tavalla, miten mä olisin asian ajatellut. Mä kyseenalaistan sen kyllä, koska jos ei sinne sitten tehdä tiukkaa tulkintaa siitä, miten sitä siellä nuorille koulussa tai lapsille viedään. Et mä itse, kun mä olin kilparatsastaja, niin me käytettiin saunajookaa jonkun verran. Mutta me käytettiin sitä niin, että meillä ei ollut mitään tekemistä uskonnon kanssa. Me tehtiin samalla mielikuvaharjoituksia, että miten se esterata menee siellä kisassa ja hengitystä ja motoriikkaa ja kehon hallintaa ja niin kuin tällaista siihen. Mutta meidän valmentajalle ei ollut pätkääkään minkäännäköistä uskontoa siinä mukana. Mutta todellakin, jos siihen lähdetään viemään jotain henkisen puolen asioita, niin ei missään tapauksessa mielestäni. No joo, toi ei nyt lainata tätä ihan tämmöistä suunnitelmajuttua, mutta mielenkiintoinen kysymys. Tiina oli... Joo, ihan vaan lyhyesti. Eli joukan eri muodoille on omat nimet, ja sitten sen mukaan, että mitä sä niistä tilaat, niin sitä sä saat. Eli se voidaan kyllä niinku määritellä, että millaista joukaa voi koulussa niinku harrastaa. Et se on niinku, ne on jaoteltu, niillä on eri nimet sen mukaan, että miten varmasti... Niitä pystyy myös uskonnolliseen puoleen viemään, eli nyt tässä on se puoli. Kaiken pystyy viemään, jos haluat. Niin, kommenttina nimenomaan se, että kun kaiken tavallaan pystyy, että kyllähän siellä voi historian tunneillakin ruveta niin kuin sitten lähdeteoksena olemaan jotakin muutakin kuin ne historian kirjat. Ja sitten toinen asia, mikä mulle tuli tähän, niin mä en tiedä niin kuin siitä Lohjan tapauksesta, mutta olen internetistä lukenut, että jotkut konservatiivikristityt varsinkin ovat sitä mieltä, että kaikki jooga on syntiä, koska se on lähtenyt sieltä jostakin muusta tai oikeastaan niin kuin pakanuuden harjoittamista, että semmoinenkin näkökulma voi sitten tulla esiin jossakin keskustelussa ja joidenkin perheiden taholta. Oliko sulla tähän joogakysymykseen? Ei, no sitten. No ei sitten. Tämä on tunnustukset, mikä on niinku ihan todellisuutta. Joo, no se oli kans tässä vielä menossa tää tai klousaamassa tää. Siis mä näen, että tää jooga on mulle nyt uusi asia, mä oon koulussa töissä, mutta tää tunnustuksettomuus ja poliittinen sitoutumattomuus, se on niinku tietyllä tavalla arkipäivä koulussa. Et mitä te olisitte valmiit tekemään, jotta tämä toteutuisi tämä opetussuunnitelman sisältö, joka opetussuunnitelma on niin kuin laki. Eli että opetuksen pitää olla tunnustuksetonta ja poliittisesti sitoutumatonta. Kun meillä on arjessa koulussa jatkuvasti seurakunta ja sitten meillä on myös jotkut poliittiset puolueet, yksittäiset puolueet. Ja tätä ei saada poikki. Eli mitä te olette valmiit tekemään? Mä en suhtaudu näin, niin kuin sinä siellä, että se vain on näin, että koulussa tehdään, ja se vain on näin. Mä en hyväksy sitä. Saanko mä tämän kommentoida? Siis mä puhun lähinnä niin piilo-opetussuunnitelmista ja siitä opettajan persoonallisuudesta. Että on paljon sellaisia asioita, mitkä niin kuin se opettaja näkee toisin kuin vaikka perheet näkee. Se voi liittyä johonkin vaikka kierrätykseen tai johonkin elämäntapaan tai arvoihin. Ne vaan kertakaikkisesti eri ihmisillä on erilaiset ja ne ei vaan natsaa koulumaailman ja kotimaailman kanssa. Ne on erilaisia. Että niihin me ei niinku päästä käsiksi. Mä puhuin niinku siitä, en näistä virallisista. Joo, täältä tuli terävä kysymys ja se oli oikeastaan minäkin kysyin, että mitä te suhtaudutte, niin mitä voisi tehdä. Ja siihen tuli vastauksia ja voitte nyt vielä täsmentää ennen kuin mennään eteenpäin, mutta ei oteta nyt koko kierrosta uudestaan. Kenellä on jotakin ratkaisuja, niin sanoja. Ja Henrik, Pia ja sitten oli Mirjo ja Tiina. Henrik, ole hyvä.
Niin, mä toistan vielä sitä, että avataan sitten niinku ovet auki kaikille. Että mun mielestä koulu ei kuitenkaan voi olla semmoinen paikka, että siellä ollaan tavallaan suljetussa muulta yhteiskunnalta, suljetussa ilmastossa, vaan kyllä sinne sitten tavallaan, jos esimerkiksi jotkut puolueet on tällä hetkellä siellä, niin tehdään tilaisuus, mihin kaikki puolueet voi tulla, ja ylipäänsä se ovet auki ja vuorovaikutus muuhun yhteiskuntaan. Iio. Joo, siis tässä olen sillä tavalla samaa mieltä kuin Henrik, että jos esimerkiksi järjestetään koulussa jotain tilaisuuksia, missä on puolueet läsnä, niin mun mielestä pitää olla ihan selvät pelisäännöt, että ne on kaikki tai ei yksikään. Et mun mielestä ei voi olla niin, että suositaan joitain ja toiset vaietaan kuoliaksi. Ja uskonnon osalta sitten taas puolestaan, niin kuin mä sanoin aikaisemminkin, niin mun mielestä uskonnolliset tilaisuudet ei kuulu kouluun. Ja mä itse kannatan sitä, että olisi elämänkatsomustiedon opetusta kaikille, jolloin sitten ei tule sitä, että joku opettaja opettaa uskontoa niin sanotusti tunnustuksettomasti ja joku toinen sitten taas ihan omalla tavallaan. Eli mun mielestä mä en kannata sitä, että meillä uskontoa opetetaan koulussa ollenkaan uskontoaineena, vaan että se olisi elämänkatsomustietoa, jossa tutustutaan kaikkiin. Tiina. Mun mielestä taas toi uskontotiedon äärettömän mielenkiintoista. Mun mielestä sitä voi tutkia loputtomasti olematta silti itse uskonnollinen. Eli että mun mielestä kyllä jossain määrin uskonnossakin olisi niinku hauskaa, että olisi tämmöinen ekumeeninen paneeli, jossa sitten ortodoksit saisivat islamia vastaan väitellä, että kumpi on parempi uskonto. Koska siis niinku, että ihmiset tuolla ulkona ovat tunnustavat erilaisia uskontoja. Ja sitten just se, että jos suljetaan nämä ovet ja sanotaan, että niitä ei tänne tuoda, niin se on keinotekoinen tilanne, niin mieluummin sitten laitetaan uskonnot pöydälle ja riviin silleen, niin kuin poliittiset puolueet voidaan paneelissa laittaa, keskustellaan niistä. Mutta sitten se just, että niin kun, et esimerkiksi että oletuksena, että luterilaista kulttuuria ja uskontoa opetetaan niin kun vähän pikkusen jokaisen aineen yhteydessä ja muuta sen takia, että opettajasta tuntuu siltä, niin ei vaan voi. Et kyllähän niin kun lailla pystytään sanomaan, että nyt ei kerta kaikkiaan, että uskonto ulos. Että nyt sitä ei oteta tähän, että se järjestetään erillisenä tai sitten ei. Okei. Tämä on kysyttävä, kun en itse kauheasti tunne koulumaailmaa sen kummemmin, että mitä teidän mielestä pitäisi tehdä. Koska en mä ole opettaja, en mä tiedä koulumaailmasta yhtään mitään. Että jos meillä on ongelma, että jotkut aatteet tulee kouluihin pyytämättä ja väkisin, niin onko opettajilla esittää jotain keinoja tuon ongelman kitkemiseksi? Niin, siis mä oon itse tästä yllättynyt, kun tässä on mielestäni ihan selvä nämä säännöt, mutta sitten niitä ei noudateta. Ja sitten jos ottaa koulussa esiin sen, niin sitten se lähteekin semmoiseksi pyöritykseksi. Eli siis tästä mä oon niinku ihan ihmeessä, että mitä tälle pitäisi tehdä, että olisiko se opettajien täydennyskoulutus tai että opettaja tuntisi alansa lainsäädännön. Niinku vaikka, että sä et voi ajaa autoa, jos et sä tunne lakit, siis tieliikennepykäliä. Mutta koulussa voi opettaa tuntematta perusopetuslakia, opetussuunnitelmaa. Tämä on mulle niinku ollut ihan yllätys. Et mä esitän, että opettajia koulutettaisiin sitten. Hyvä. Se oli varmasti hyvä ehdotus ja voi kertoa, että sille on myös semmoista tukea, että kun toimin täältäkin löytyy, mutta että ihmisoikeusvaltuuskunta on Suomessa tällainen uusi toimielin ja mä olen sen jäsen, niin se on tähän ihmisoikeuskasvatukseen ja koulutukseen paneutunut ja sen ihan ensimmäinen suositus on tämä täydennyskoulutus sekä opettajille, mutta myöskin muille virkamiehille. Eli siis tämän ihmisoikeusvaltuuskunnan arvio on se, että Suomessa julkisen vallan viranhaltijat ja toimenhaltijat myös, ja myös näissä koulutuskasvatusasioissa, niin ne eivät tunne perus- ja ihmisoikeuksia, eivätkä noudata niitä. Ja tätä täydennyskoulutusta tarvitaan. Et siinä mielessä niin tällaisia terveisiä nyt täältä paneelista ja myöskin tuolta ihmisoikeusvaltuuskunnalta ja näin edelleen, että edistäkää sitä sitten. Oliko sulla tähän... Yksi niin kuin pohdintakysymys, kun te sanoitte, että vapaat kädet kaikille sitten sinne kouluun, niin entäs sitten jossain tuolla Pohjois-Suomessa, jossa on
todella keskustapainotteinen paikkakunta, löytyykö sieltä ehkä piranttipuolueen edustaja tai muuta, että siinä mä näen taas, että onko yhdenvertaisuus, tuleeko tasa-arvoisuus, miten te siihen vastaatte? Niin. Mä voisin vielä tähän viitata, että tämä oli niin kuin yllättävää, että jos jossain koulussa tosiaan puoluepoliittiseen paneeliin kutsutaan vaan se kylän suurimman puolueen edustaja, että se ei ole kuitenkaan kovin tavanomaista. En ole kyllä kuullut, että edes keskusta, jos keskustalla on 55% tai vaikka 75 tai 73,6%, niin kuin nyt on Evolut-kirkon jäseniä, niin vaikka keskustan kannatus olisi sellainen, niin että silti se vaalipaneeli olisi vaan niin, että siellä olisi 7 keskustan eri jokaisesta kylästä, vaikka aina se keskustalainen. Kyllä yleensä koulupaneeleissa, että tämä oli niin kuin yllättävä tieto. Ja mä olen, sen takia mä sanon vaan nyt tässä, mutta mä olen ehkä niin optimistinen, että mä olen käyttänyt tätä niin kuin esimerkkinä, että kuin sitten on mahdollista, että tällä uskontosaralla niin yhtä suositaan. Mutta täältä oli yleisökysymys, johon minä menin sorkkimaan välissä. Ja otetaan vielä toinen opettajakysymys tähän samaan. Joo, mä olin Kepan koulutuksessa ja nyt tulee peruskoulun ja peruskoulun opetussuunnitelmaan ja sitten myös lukion opetussuunnitelmaan globaali kasvatus. Ja tämähän on nimenomaan semmoinen, että ovet auki. Mutta sitten mä niin kauhukseni huomasin se Kepan koulutus, että näillä kansalaisjärjestöillä on aivan eri tavalla resursseja. Jollain plaanilla oli henkilökuntaa vaikka kuinka paljon, niillä oli opetusmateriaalit opettajille, oppilaille, aluetyöntekijöitä, osa-aikaisia. Että miten joku pieni kansalaisjärjestö saa revittyä edes jonkun päiväsaikaan menemään kouluun. Että miten se toteutuu sitten se globaali kasvatus sillä tavalla, että kaikilla on samanlaiset resurssit. Että, no se on vaikea tässä maailmassa. Niin, mä ajattelin jo, että kun kuuntelin justiin tätä plaania, no niillä oli hienoja kehitysmaan juttuja ja muuta. Mutta että miten se globaali kasvatus sitten saadaan niin kuin monipuolisesti seksi? Että sehän on yksi tapa avata niitä ovia sinne kouluun. Joo, mutta että mitä uusia ongelmia se sitten tuottaa? Aivan. Ei, tässä tuli nyt tähän opetukseen liittyen siis tämä kolmannen sektorin kansalaisjärjestöt. Eli täällä oli mainittu siis uskonnolliset yhdyskunnat, joissa on tämä Evolut-monopoli ollut käytännössä ja ehkä jotain muuta. Sitten nousi esille että näiden puolueiden tulo. Ja nyt sitten kolmantena asiana, mä vähän laajennan tästä globaalista, mikäli se on mahdollista, niin kaikki kolmannen sektorin järjestöt, siis myös niin kuin, siis muutkin niin kuin sosiaali- ja terveysalan, nuoriso- ja kulttuuri. Joo, mutta siis myöskin kansalaiskasvatus, viestintäkasvatus ja niin edelleen, siis, tai globaali kasvatus voi käsittää niin kuin yhtä sun toista, niin myöskin siis tämä aktiiviseen kansalaisuuteen kasvattajan ja muidenkin niin kuin kansalaisvaikuttamisen kannalta, eli nämä kolmannen sektorin järjestöt, niin, eli ne kaikki tavallaan liittyy tähän kouluun ja nyt vielä jonkunlainen kierros siitä, että tässä nyt aika moni on jo sanonut, ei tarvitse toistaa, että siis, että kyllähän siis sanon nyt vielä väliksi, että uudessa opetussuunnitelmassa on se ajatus, että koulun vuorovaikutus ympäröivän yhteiskunnan ja kolmannen sektorin kanssa ylipäänsä laajenisi, eli toi halusin tuoda sen mukaan, koska puhutaan myös kolmannen sektorista, ei pelkästään puolueista tai uskonnollisista yhdyskunnista, että otetaan nyt tästä semmoinen nopea kierros, mutta älkää turhaa toistako itseään enää. No mä otan tuosta sun kysymykseen tai juttuun ensimmäisenä. Mua on vähän ihmetyttä, että ihmiset olisi valmiita antaa avoimet ovet kouluun. Että mä ymmärrän, että ajatus on tosi kaunis. Mutta kyllä mä hirvityksellä mietin, että mitä joku pohjanmaalainen lestadiolaiskepulainen oikeasti siellä lapsille kertoo siellä koulussa. Eikä mä en halua sen enempää piraatteja sinne kertoa omaa propagandansa kuin demareita tai ketä tahansa muutakaan. Mun mielestä tämä on erikoinen ajatus, mutta ja tämä on sitten hyvä pointti, tämä, kun meidän yhteiskunta tuppaa olemaan vähän semmoinen, että se kellä on rahaa, niin sen luokse kanssa tulee jonkin verran rahaa. Ja nyt on nähty samalla tavalla tässä meidän vaalitaistossa, että suurilla puolueilla pätäkkää riittää ja sitten on meitä, jotka tekee nolla budjetilla töitä. Ja nyt jos ovet avataan kolmannen sektorin toimijoille koulussa, niin ne, joilla on jo valtaa ja vaikutusvaltaa siellä, niin niillä tulee olemaan jatkossa sitä vielä paljon enemmän.
Kiitos. Mulla tosiaan niin kuin kommenttina siitä, mikä oli aikaisemmin vähän se esimerkiksi niistä päivänavauksista, että se rajanveto tulee olemaan sitten niin hankala siinä, että kuinka paljon pitää kutsua. Ja sitten taas toisaalta, jos se on niin kuin yhteiskunnan järjestämä tilaisuus tässä tapauksessa koulun kautta, niin silloinhan toisaalta ne kulutkin pitäisi yhteiskunnan maksaa. Että mä tuossa jo kuiskasinkin Terelle aikaisemmin, että sieltä se Rovaniemen muutama piraatti, niin niillä tulee paljon päivärahakeikkoja, kun ne kiertää kaikki ne Lapin pienet koulut sitten kukin vuorolla. Että se niin on periaatteessa vähän molempien kannalla. Siis siinä mielessä, että se niistä kuuluu kertoa jollakin tavalla, niin että se kuuluu mielekkäällä tavalla siihen opetukseen ja muuta, että ne oppii, koska onhan se vähän tavallaan hassu ajatus sekin, että sitten niin kuin siinä vaiheessa, kun pääset peruskoulusta, niin sitten sä astutkin niin kuin ulos maailmaan ja huomaat, että täällä on ihan hirveästi kaikenlaisia erilaisia värejä ja sävyjä ja hajuja ja makuja, että jollakin tavalla se pitää ottaa huomioon, mutta sitten siinä pitää kyllä sitten muistaa tosiaan se tasapuolisuus ja en osaa nyt ihan valmista ratkaisua näin äkkiseltä tähän antaan. Henrik. Se mitä tällä ovet auki jutulla tarkoitan, niin tällä hetkellä aika monessa koulussa on suorastaan vihamielinen suhtautuminen esimerkiksi yrityspuolen esittelijöihin tai kolmannen sektorin, eli heitä ei tavallaan päästetä. Ja se ei tietenkään tarkoita sitä, että sinne tulee kepu pitämään vaalinurkkaa joka päivä, vaan että järjestetään esimerkiksi tämmöisiä yhteisiä tilaisuuksia, mihin sitten kutsutaan enemmän. Jos on semmoiselta paikkakunnalta, että siellä on vaikka vaan RKP tai vaikka vaan kepu, niin kyllähän se on siellä niinku koulun ulkopuolellakin sitten vaan se yksi puolue. Ne on vaikeita tilanteita, mutta kyllä meidän täytyy tuoda kouluihin myös näitä. Jos opettajat on poliittisesti sitoutumattomia, hyvä niin, ja opettaa sitoutumatonta juttua, niin kyllä se jossain määrin johtaa siihen, että me tuotetaan vähän niin kuin nuoria, jotka ei oikein mistään mitään mieltä, kun he valmistuvat peruskoulusta. Joten olisi hyvä tuoda myös sitä ulkopuolista näkökulmaa sinne. Mutta toi on aika vaikea kysymys. Kierrokset 9-luokalla yhteiskuntaopissa käydään kaikki puolueet. Niin, mutta eihän sen jälkeen kukaan niistä mitään ymmärrä. Joo, selvä. Ja sitten Tiina, otetaan silleen... Vastaus, miten saadaan paikalle. If you book them, they will come. Eli että jos ne puukkaa sinne, niin kyllä ne yleensä tulee, koska siis puolueilla, kansalaisjärjestöillä ja muilla toimijoilla on aika suuri into kertoa siitä, että mitä ne tekee, ne haluaa tulla sinne. Ja sitten tätä resurssien epätasa-arvoa, niin voisi esimerkiksi sillä jonkun verran tasoittaa, että laittaisi sitten niin kuin, vaikka, että siellä on budjetissa rahaa sen verran, että vähintään ne Hansin matkakulut siinä Inarista Rovaniemelle, niin pystytään sitten maksamaan, ettei hänen tarvitse omasta pussistaan niitä maksaa, että toki sillä tavalla voidaan sitä tasoittaa. Mutta mun mielestä niin kun todellakaan niin kun koulu ei voi olla sillä tavalla kokonaan suljettu tai muuta, ja sitten niin kun kokemukseni mukaan aika monella opettajalla kuitenkin on joku aika vahvakin näkemys siitä, että miten asiat ovat, ja jos se jää vaan sen opettajan varaa, että hän saa olla vapaasti keskustalainen tai mikä nyt muu sitten tahansa, katkeria kokemuksia itsellä Pohjanmaalta, niin joka tapauksessa niin se on huonompi juttu kuin se, että sinne saataisiin myös niin kuin kilpailevia näkemyksiä joskus edes esille. Ja sitten Niina. Joo, nyt me oikeastaan päästään asian ytimeen, mitä mä oon tänillä odottanut. Mä en todellakaan ole mistään tyypillisestä keskustan alueelta tai muualtakaan. On se sitten keskusta tai on se vahva AY-liikkeen kohta tai mikä tahansa meidän maassa, niin se on tietynlainen ongelma ja haaste meille. Mä toivoisin, että me lähdetään oikeasti viemään tätä maata niin kuin eriarvoisuudesta ja massoista pois ja sinne yksilöllisen suuntaan. Se, mitä mä myöskin olen niin kuin uskonnon ja vahvojen puolueiden kautta huomannut, niin mä olen erittäin huolissani lasten ja nuorten itsetunnosta ja siitä, että ne uskaltaa kasvaa sellaiseksi kuin mihin on lahjakkuuksiin suunnattu tai niin poispäin. Koska nämä isot massat on sellaisia, että hirveän harva uskaltaa nousta sieltä persoonana ylös, kun se tavallaan niin kuin tallataan siihen samaan muottiin ja tekemään niin kuin ennenkin on asioita tehty. Et kiitos, kun sä otit tämän aiheen esille. Ja mä ainakin mielellään olisin
jossain työryhmässä keskustelemassa ja miettimässä keinoja, millä me pystytään löytämään ratkaisuja tällaiselle asialle. Kiitos. No, mä näkisin, että lainsäädännöllä voidaan vaikuttaa sen verran, että mitä me voidaan niin kuin asettaa niitä reunaehtoja, että mitä opetussuunnitelmissa voi avata niitä ovia. Mä en olisi valmis avaamaan ovia ihan kokonaan. Mä esimerkiksi haluan, että kaiken maailman niin kuin kaupalliset toimijat tulee esittelemään jatkuvasti omaa bisnestään kouluun. Et mun mielestä se pitää olla niin kuin rajattu. Et jos puhutaan yrittäjyydestä, niin voidaan kutsua vaikka pari paikallista yrittäjää, se on sitten se tunti, eikä niin kuin, tulkaa koska vaan, että täytyyhän koulussa saada kuitenkin tehdä se opetustyö, mikä on se pääasia. Ja sama koskee mun mielestä yhtä lailla sitten erilaisia kansalaisjärjestöjä ja puolueita, että mistä asiasta kulloinkin puhutaan. Niin mun mielestä opettajan koulutuksessa on aika iso vastuu siitä, että minkälainen kyky opettajalle annetaan nähdä se maailma ympärillä. Et opettajalla on tieto, että on olemassa erilaisia kansalaisjärjestöjä, joita voidaan kutsua joskus esittelemään. Mutta en näkisi, että koulu voisi olla kuitenkaan ihan semmoinen, jossa niinku kaikki ees taas käy myymässä sitä omaa aatettansa ja siellä on aina avoimet ovet, vaan nimenomaan rajatusti ja suunnitelmallisesti opetussuunnitelman mukaan. Ja opettajahan kantaa sitten sen vastuun, että ketä sinne kutsutaan. Et kansalaisjärjestöjen tasa-arvoisia resursseja tietysti pitäisi sit parantaa sitä kautta, että kuinka kansalaisjärjestöjen toimintaa valtion puolelta tuetaan. Puhutaan nyt vaikka tästä globaalikasvatuksesta, niin kyllähän jos sellainen säädetään, että sellainen on, niin silloinhan pitäisi kouluttaa sitten niitä globaalikasvattajia, vaikka sitten eri järjestöihin antaa resursseja, että siellä olisi niitä kasvattajia, jotka voi sitten porukalla tai yksittäin vierailla. Kiitos. Ja Mirja. Joo, siis mähän olen elänyt semmoisen ajan itse ennen peruskoulua, siis käynyt keskikoulu ja silloin politiikka oli kouluissa. Ja mä en kokenut sitä mitenkään ongelmaiseksi tietenkään, koska silloinhan 12, 13, 14, 15-vuotiaat mehän väiteltiin politiikasta ja se oli semmoista kuumaa kautta. Että mä oon näitä 60-luvun jälkikasvattajia ja musta se oli ihan hyvä systeemi ja musta harmillista, että se keskustelu on sieltä häipynyt. Ehkä sen ei tarvitsisi niin voimakasta olla, kun se silloin oli, mutta sitten mä olisin huolissaan aika lailla siitä, että jos niitä koulujen ovia ruvettaisiin avaamaan niin kaikille kansalaisjärjestöille, että siinä pitää kuitenkin tiukasti mielessä se, että koulun rooli on sitten kuitenkin vastata siitä kokonaisuudesta ja miten sitten, jos kovin paljon alkaisi olla tällaisia ovien avaamisia, että miten se tasavertainen koulutus sitten tämä oppiminen eri puolilla maata niin kuin toteutetaan, että minkälaisia asioita sitten sinne tullaan kertomaan jossain toisella puolella Suomeen. Ei välttämättä samanlaisia jossain Lohtajalla tai Ylivieskassa tai mitä mä keksitään tässä kuin Porvoossa ja sen näkyy. Että siinä on niin kuin tämmöisiä niin kuin näkökohtia kanssa, mitkä pitää hirveän tarkkaan niin kuin miettiä. Mutta sitten esimerkiksi en mäkään aikoinaan tykännyt, kun mun lapset aloitti koulun, niin niille heti koulun alussa annettiin joku tämmöinen kummallinen boksi, missä oli riisimuroja, sokeripohjaisia riisimuroja, kun mä olin syöttänyt lapseni siihen saakka kaurapuurolla. Mutta se oli koulun mielestä ihana juttu, kun joku tuo sinne tällaisen, ja mä olin todella järkyttynyt tämmöisestä pienestä asiasta. Ei sitä kukaan muu ole järkyttynyt kuin minä, mutta musta se oli todella väärin, että koulu hyväksyy tällaisen. No niin, kiitos. Tässä tuli mielenkiintoisia näkökulmia ja jokainen vedämme niistä johtopäätöksiämme. Nyt ihan vaparien tästä kapeasta agendasta, niin vielä semmoinen yksi äänestys ja sitten tosi nopea kierros. Ja se oli siis se, että osa teistä on jo esittänyt tästä koulun tai uskonnonopetukseen ja katsomusopetuksen järjestämisestä niin kuin ihan radikaalejakin ratkaisuja. Ja tässä on niin kuin eri malleja mahdollisia, mutta nyt on kuitenkin niin, että hallitus on hyväksynyt peruskoulun tuntijaon ja jo pari vuotta sitten ja opetussuunnitelmia valmistellaan sen mukaisesti. Ja sitten lukion osalta tuntijako hyväksyttiin tuossa viime vuonna. Ja kummassakin tapahtui se, että tämä uskonto- ja elämänkatsomus pikkasen vähennettiin ja yhteiskuntaoppia lisättiin, joka oli mielestäni niin kuin oikeasuuntainen, mutta riittämätön se siitä, mutta kun aika paljon keskustellaan siitä, että siirrytäänkö yhteiseen katsomusaineistoon, lopetetaanko tai muutenkin, ja sitten ihan hyviä ratkaisuja, niin tämä käytännön tilanne on nyt se, että nämä kuitenkin tämä uskonto- ja elämänkatsomustieto niin kuin nyt peruskoulussa ja lukiossa lähimpinä vuosina niin kuin säilyy ja niihin tulee uudet opetussuunnitelmat, niin lakiteknisesti on ihan parin sanan muutoksella mahdollisuus muuttaa sellaiseksi, että kaikki lukiolaiset voisi valita vapaasti uskonnon ja elämänkatsomustiedon pakolliset kurssit, eli kun mä valitsen, ja sitten peruskoulun
oppilaan huoltajat voisivat valita, jos tämmöinen pieni lakitekninen muutos tehtäisiin ilman, että tulisi mitään suurempaa remonttia. Sen takia mä nyt kysyn äänestyksellä, että ketkä on valmiita hyväksymään tämän, että elämänkatsomustieto tulisi nopealla lakimuutoksella kaikille niin kuin valittavaksi lukiossa tai peruskoulussa, ja, se, ja ketkä kannattaa, niin se on kyllä. Okei, eli suurin osa, ja nyt Henrikillä oli tämmöinen ovella temppu, jolla se halusi saada puheenvuoron, muuten saa, niin sallitaan nyt kuitenkin se puheenvuoro, mitä ei oteta tästä asiasta kierrosta, vaan ne, jotka kannatti, niin se, tälle oli tämä kannatus, mutta miten sä näet? Kannatan asiaa sinällään, mutta mun mielestä jos me lähdetään niin topseja tai tuntijakoja avaamaan, niin niitä pitää kyllä remontoida vähän enemmän, koska tällä hetkellä se on ihan kosmeettista se päivitys. Eli kannatan periaatteessa asiaa, mutta sitten jos avataan ne, niin päivitetään oikeasti kunnolla. Silloin se viivästyy, koska just ne niin kuin tapeltiin, että eli tämä olisi nopea ratkaisu, olisi mahdollista, jos eduskunta haluaisi pelkällä tämän muutoksella, mutta sitten taas koko tuntijaon avaaminen. Mutta sitten tullaan näihin kaikkiin muihin maatoksiin, uskonnon, että lopettaminen tai yhteinen tai muu, niin semmoinen nopea, ei älkää kauheasti perustelko, mutta semmoinen nopea kannanotto, että jos teillä on malli ja jos ette tiedä, niin ei tarvitse sanoa, mutta että sanotaan nyt vaikka niin, että jos nyt jatketaan tällä systeemillä tai tämä avataan, niin mitä sitten seuraavalla kierrokselle, miten pitäisi muuttaa? Ja tästähän keskustellaan, mutta en sitä referoisin enempää. Eli aloitetaan sieltä päästä. Mirja, onko sulla joku patenttiratkaisu? Siis mitä pitäisi muuttaa? Siis kysymys kuuluu katsomus, siis tätä uskonnon ja uskontojen opetusta tai elämänkatsomustietoa, tätä nykysysteemiä, niin miten muuttaisit sitä? No siis, jos nimenomaan just tämä vapaaehtoisuus, että voi valita. No se kysyttiin jo, sä kannatit sitä, mutta sä sillä mennään, okei. Okay, sillä mennään, en mä siihen muuta. No mä siis poistasin sen uskonnon opetuksen kyllä koulusta, että mun mielestä voisi olla kaikilla yhteinen elämänkatsomustiedon opetus, jossa käsitellään kaikki katsomukset. On ne sitten muita maailman katsomuksia, filosofioita tai sitten erilaiset uskonnot yhtäläisesti. Ja näkisin, että se varsinainen uskonnollinen kasvatus kuuluu perheelle itselleen. Tämä olisi se, miten mä näkisin koulupuolella. Mun on ihan pakko tähän väliin sanoa tällainen kommentti liittyen ylipäänsä tähän meidän kysymykseen asettuun. Musta olisi hirveän hauskaa, jos Esa kysyisit välillä, että mitä puolueesi ajattelee tästä asiasta, koska mä niin kuin huomaan, että tässä paneelissa monet vastaavat yhtäläisesti niin kuin kaikki samalla tavalla, mutta kuinka monen puolue, koska siis eduskunnassahan edustetaan puoluetta, siellä varsin pitkälle noudatetaan sitä, mitä puolueohjelmassa on sovittu tai ryhmässä päätetty, niin olisi kiva vähän jossain kysymyksessä, jos voisit kysyä myös niin, että miten puolueesi tähän suhtautuu. Koska äänethän menee puolueelle, jos ei tästä porukasta tule valituksi. Niina. Joo. Mun mielestä meidän pitää muutenkin saada kouluihin ja opetussuunnitelmiin sellaista, että me ollaan EU:ssa, me ollaan kansainvälistytty ja meillä on erittäin paljon uusia haastavia osa-alueita, mitä elämässä pitää hallita, jotta ihminen selviää yksilöllisesti elämässään. Mun mielestä enemmän vapaaehtoisuutta, enemmän vaihtoehtoja, jotta voi valita sellaiset, mitkä itse yksilöllisesti haluaa. Kiitos. Liina. Mun mielestä riittää se, että elämänkatsomustieto on kaikille vapaasti valittavissa. Ja Henrik? No, tällä hetkellä nykymuotoinen uskonnonopetus voitaisi pilkkoa aika hyvin kolmeen osaan. Ja yksi siitä menisi mun mielestä filosofian etiikan puolelle aika hyvin ja yksi sitten historian puolelle, länsimaiden historiaa ja sitten yksi voitaisiin pilkkoa maantietoa tämmöistä kulttuuriantropologiaa, mutta kyllä mä aika lämpimästi suhtaudun myös ihan uskontotiedon tai uskontotieteen opettamiseen aineena, mutta jompikumpi näistä vaihtoehdoista voisi olla ajatella. No niin, ja sitten Teemu. Kiitos. Meillä Uudenmaan vihreiden toiminnanjohtaja tietenkin huolellisesti kysyi, että olenhan perehtynyt puolueen linjoihin ja totesi, että kyllä ne ovat samat kuin oman. Eli siinä oli se niin kuin hyvin pitkälti. Toki näitä niin kuin ratkaisuja ja muita, että meillä on kuitenkin se poliittinen tavoiteohjelma ei mene ihan detaljeihin. Mutta niin oma ja puolueeni näkemys on, että meillä on tämmöinen elämänkatsomustieto, missä käydään näitä kaikkia tasapuolisesti ja asiallisesti läpi.
Mä haluaisin ehkä nähdä koulussa, just niin kuin Henrikki tuossa sanoi, että sisällytettäisiin historian opetukseen osa niistä uskontoon käytetyistä tunneista. Ja sitten kyllä muksuja pitäisi ja nuoria opettaa ajattelemaan, eli erillinen filosofian. Mä en tiedä, tarviiko se olla elämänkatsomustieto vai mikä se nimi on, mutta filosofian on niin kuin pääpainona. Ja kyllä nyt kun tuli nämä puoluejutut tähän, niin kyllä mä uskon, että piraattipuolue on, ei välttämättä ihan kaikista nyansseista, mutta vapaasaatteen kannattajana, niin totta kai samalla linjalla ollaan. Mä oon sitoutunut puolueohjelmaan. Ei siinä mitään se. Joo. No niin, tämä kysymys siitä, että miten sitten edistätte puolueessa omaa kantaanne, niin on tietysti ihan hyvä, mutta haluan, tai uskon myöskin, että täällä on myös tätä kuluttajasuojatietoisuutta ja näin edelleen. Musta on myöskin oikein mukavaa, että kansanedustajaehdokkaissa ollaan ikään kuin meidän järjestävän seuran näkökulmasta niin kuin paremmilla linjoilla kuin tämä niin sanotusti emopuolue. Että silläkin on ihan oma arvonsa ja tulevaisuus, kehitys kehittyy. Ja Tiina haluaa sanoa, että puolue on samalla linjoilla. Niin kuin itse asiassa mun puolue on vielä jyrkemmällä kannalla enemmän teidän puolella kuin minä itse, koska minun mielestä ei ole niin tärkeä SKP on sitä mieltä, että kirkko irti valtiosta ihan kategorisesti. Aivan joo, olin havaitsevina niin, että sulla on vähän tällainen. Mulle se ei ole niin ykköskysymys. Mutta hyvä, että sekin tulee esille. Ja nyt kello on puoli. Mulla omasta kysymyspatteristostani on kolmasosa jo suoritettu, mutta musta oikein. Joo, jo kolmasosa. No niin. Hyvä, että tämä kasvatus ja koulutus ja tämä lasten asia ja jopa armeijakin tuli jo niinku siltä vaan käsitelty. Ja nyt kyllä on ihan velvollisuus ja lupaus ollut, että edelleen niinku yleisöpuheenvuoroja, että siltä varalta, että teillä on mielessä, niin onko sulla käsi vähän liikkuu siihen tyyliin? Ole hyvä. No ei, no siis pointin tämmöistä, onko joku äänestyksen tämä kummiinkään nyt, kun tämä vaipani on aika yksimielinen, aika monessakin asiassa, niin että sen suhteen, mutta sitten kun viime vaaleista on oppinut, että sitten saitaan unohtaakin ne lupaamat asiat, niin olette se nyt tässä paikassa käsi sydämellä vaan meitä lupaamaan, että te ajatte näitä asioita tulevalla. Juu. Otetaanko lapuilla? Otetaanko lapuilla? Joo. Kuten sanottu, niin näitä asioita on ajettu jo tässä monta kymmentä vuotta, niin mitäpä niitä enää muuttaa. Niina. Niin, no niin kuin mä oon sanonut, niin mun vaaliohjelma perustuu siihen, mitä me ollaan tehty ja mitä me tehdään. Me ollaan IPR ja innovaatio, kansainvälinen strategia jätetty tulevaisuusvaliokuntaan Stubbin hallitukselle viime vuonna. Nyt mä julkistan ton persoonallisen innopäiväkodin tuolla lapsimessulla, että kyllä näitä tehdään, oli vaalit tai ei. Kiitos. Onko muita yleisöpuheenvuoroja tässä kohtaa? Ole hyvä. Tässä lapussa puhutaan tuosta kirkollisverosta. Niin siitä mietin, että kirkolla on kuitenkin hallussaan hyvin paljon historiallisia kohteita, rakennuksia, kirjoja, taidetta, niin olisiko niitä tarkoitus siirtää valtion omistukseen kunnolla vai antaisiko valtio vaan jotain tukea niiden huoltoon? Joo, otetaanko tämä, sopiiko nyt näin, että kun aikapullan takia, niin jos mä sen verran tuon tähän esiin näkökulman, että niin faktoista ei kannata kiistellä, vaan mielipiteistä, niin nythän eduskunta päätti myöskin, että ensi vuoden alusta niin tulee sillä tavalla tästä yhteisöveron jako-osuudesta ja sen antamisesta kirkon luovutaan ja sen sijaan niin kun aletaan maksaa valtion budjetista 114 miljoonaa näihin tähän autosmaajuttuja ja kulttuurihistoriallisten rakennusten huoltamiseen ja väestökirjan pitoon, josta voidaan keskustella se tarkemmin, mutta okei. Ja sen lisäksi on sitten tämä kirkollisvero, joka tuotto on vähän yli 900 miljoonaa ja se toteutetaan siis verottajan avulla tällä verosysteemillä, jossa säkin jouduit maksamaan kirkollisveroa sen vuoden loppuun asti, jolloin erosit silloin aikanaan, tai sitten toisenkin kerran kun erosit, niin koko vuosi aina. Eli siis tämä on niinku se systeemi. Niin nyt niin kun lähtökohta oli kysyjällä, oli nämä kulttuurihistoriset rakennukset ja muut, mutta nyt on
nyt on tämä systeemi, että tämä 114 miljoonaa plus sitten kirkollisvero verokarhun kautta, niin mitä mieltä olette, pitäisikö tätä uudistaa? Ja meilläkin oli näitä tiettyjä esityksiä täällä. Niin kun otetaan tästä kierros ja täältä nousi nyt tehdä nyt niin, että tästä ja sitten reippaaseen tahtiin ole hyvä. No, koitan nyt vastata samalla kertaa molempien kysymyksiin. Eli valtiolla ei edelleenkään tule olla minkäänlaista roolia uskontokuntien toiminnan rahoittajana. Homman pitäisi lähteä siitä, että uskonnonharjoittajat itse maksaa omaa uskonnonharjoittamiselle kustannukset. Jos meillä on kulttuurihistoriallisia kohteita, niin kuin Suomessa on, niin varmasti on perusteltua, että tämmöiset tuomiokirkon kaltaiset kohteet voidaan konservoida, mutta ei me voida lähteä siitäkään, että kun meillä on joka Niemessä ja Notkelmassa kirkko tai joku tämmöinen vastaava rakennus, että jokainen niistä lunastettaisiin valtiolle ja otettaisiin sitten hoitokulut. Eli me ei voi konservoida koko meidän historiaa kokonaisuudessa, joten jostain on vaan pakko luopua yksinkertaisesti. Kommentti. Mä joskus selvittelin oikein tätä, että mihin sitä yhteisöveroa menee. Ja sehän menee tosiaan niihin historiallisesti arvokkaisiin kirkkorakennuksiin. Siihen osaan väestökirjanpitoa, joka kuuluu kirkolle, erityisesti vanhat kirkonkirjat, ne pitää niistä huolta. Ja sitten on myös esimerkiksi uskonnottomia hautausmaat, jotka siis käytännön työn tekee kirkko. Ja mun mielestä on ihan asiallista, ja siis tämä konservointihan tehdään yhdessä museoviraston kanssa. Mun mielestä on ihan asiallista, että nämä hommat hoidetaan verovaroista. Että ei meidän nyt tarvitse noiden niin sanotusti uusien kirkkojen. Että jos joku nyt merkittävä arkkitehti on tehnyt jonkun kirkon ja todetaan, että sitä pitäisi vähän säilyttää niin kuin arkkitehtuurin takia, ok, voidaan käyttää yhteiskunnan varoja. Noin muuten itse asiassa yksi asia, mistä mä oon, en kovin vahvasti, mutta sanotaan, että mulla on toinen vaihtoehto siihen, mitä vihreät tai, koska vihreät on sitä mieltä, että kirkkojen verotusoikeus pitää poistaa. Mä oon sitä mieltä, että kaikki uskontokunnat saa käyttää verottajan palveluita, koska nehän ei tule näille uskontokunnille niin sanotusti ilmaiseksi. Nehän joutuu maksamaan siitä. Ja mä oon ollut siinä käsityksessä, että se verottaja ei ota siitä takkiin, vaan itse asiassa semmoisen pienen siivun vielä päälle. Ja jos meillä on rekisteröityjä uskontokuntia, niin mun mielestä se voidaan järjestää, että kaikki voivat käyttää. Toki sitten tulee vähän byrokratiaa lisää, mutta mä en nyt jotenkin näe, että se näin niin kuin digiaikakautta olisi mikään ongelma, että sinne laitetaan se merkintä, että aha, tämä haluaa tällä uskontokunnalle sen tilinumeron tämä ja sinne se raha menee. Entäs SPR ja ammattiliitto? Ja vapaa-ajattelijat. Voidaan lisätä vapaa-ajattelijat siihen, kyllä. Joo, mutta jätetään SPR, jolle itse toki lahjotaan kuukausittain rahaa, mutta se on sitten eri asia. No selvä. Henri. Mä oon Teren kanssa hyvin samoilla linjoilla tuosta rakennuksesta ja sitten mitä tulee kirkollisveron perintään, niin mun mielestä kirkko voisi ihan itse järjestää sen veronperintään. Mun mielestä kirkon toimintaa silloin, kun se on sitä ihan itseään, niin ei pidä rahoittaa valtion varoista tietenkään eikä veroilla kerätä. Se on ihan älytön juttu, että näin on, se pitäisi lopettaa. Et toki niin kuin yhteiskunta voi sitten maksaa siitä, jos kirkko oikeasti tekee yhteiskunnalle kaikille avoimia palveluita, jotka sitten tätä kautta järjestetään, se on ok, niin kuin hautauspalvelut. Niin, joo, se on ok, mutta ottaa huomioon, että kirkolla myös on laajasti itsellään omaisuutta ja muuta, ja he pystyisivät niin kuin omaa toimintaansa järjestämään myös eri tavoilla ja muuta, niin en näe mitään perusteita kirkollisverolle. Niina. Etenkään yritysten kohdalla. Joo, kyllä meidän historialliset kohteet, se mistä me tullaan, mikä meidän historia on, miten arvostettuja arkkitehtejä tässä maassa on ollut ja tulee olemaan, niin kyllä ne meidän historialliset on syytä säilyttää, ainakin merkittävimmät. Ne myöskin luo taas uskottavuutta meidän vientiin ja ulkomaankauppaankin. Et kyllä siihen täytyy löytää ratkaisu, että ne pysyy kunnossa ja säilyy. Kiitos. Pia. No mun mielestä siis todella tämä kirkon ja valtion erottaminen on ihan tervetullut ajatus, se pätee silloin myös verotukseen. Et tietenkin jos lähettäisiin tuohon, se oli hyvin mielenkiintoinen malli tämä mitä sieltä vihreiden puolelta ehdotettiin, että olisi tällainen mahdollisuus osoittaa itse sitten se niin sanottu jäsenmaksunsa minne haluaa, niin jos haluan osoittaa sitten yhden osan vaikka Mannerheimin lastensuojeluliitolle ja yhden Punaiselle ristille ja
yhden haluan osoittaa sitten vaikka jollekin työväentalo- tai kansantaloperinneyhdistykselle, niin miten moneen kun valtiolla sitten olisi velvollisuus niitä mun jäsenmaksujeni ohjata. Mun mielestä tavallaan niin kuin tasapuolisuuden nimissä, niin yhtä lailla kun puolue kerää itse jäsenmaksunsa tai yhtä lailla kun kerää moni muukin yhdistys, kansalaisjärjestö itse jäsenmaksunsa, niin mun mielestä kirkkokin saa kerätä itse omat jäsenmaksunsa. Ja tästä kulttuuriperinnöstä ja siitä olen sitä mieltä, että kyllä toki kulttuuriperintöä tulee säilyttää, koskee monia uskonnon harjoittamispaikkoja, mutta se koskisi kyllä monia muitakin paikkoja, että aika paljon tässä maassakin on valitettavasti esimerkiksi talkootyöllä rakennettuja työväentaloja lahonnut, kun ei niihin ole riittänyt ylläpitäjiä, että paljon on kulttuurihistoriaa meillä pelastettavana. Mirja. Joo, siis mä oon ollut pitkään sitä mieltä, että kirkon toiminta pitäisi rahoittaa kokonaan sillä tavalla, että ihmiset maksaa vapaaehtoisesti ne maksunsa, ketkä kirkkoon kuuluu, niin sille kirkolle suoraan, ja siitä tämä yhteiskunnallinen välittämissysteemi niin poistuisi. Meillähän on tällä hetkellä monia uskontokuntia, jotka pitää yllä omia rukoushuoneitaan, esimerkiksi Jehovan todistajilla on valtakunnan salit ja esikoislestariolla rukoushuoneet, ja ne perustuu vapaaehtoisiin lahjoituksiin, ja sillä tavalla niitä ylläpidetään, että miksei onnistu sitä erilaisilla kirkollakin. Ja aikaa myötä siihen pitäisi päästä, mutta toki sitten tämä meidän kulttuurihistoriallinen perintö, niin sitä pitää niin vaalia, ja kyllä siihen mun mielestä on sitten taas yhteiskunnalla mahdollisuutensa. Kiitos. Ja ammattiyhdistysliikehän perii ne jäsenmaksut. Ihmiset tekee sopimuksen, oliko se työnantajan kanssa tai pankin kanssa? Työnantajan kanssa, ja homma niin kuin hoituisi, että siitä ei sillä tavalla voisi olettaa, että se hoituisi. Et tässä varmaan tämä on niin kuin sen takia nyt ihan sen verran välipuhe, että esimerkiksi Espanjassahan on tämän tyyppinen systeemi. Ja siellä, mutta miksi pitäisi rajoittaa se vain ikään kuin niin sanotusti katsomuksellisiin siltä pohjalta, että on joku kanta niin sanotusti Jumalaan tai johonkin vastaavasti, että miksi se oikeus pitäisi olla vaan se, että miksi ei yhtä hyvin sitten tämmöinen, voisiko sanoa tämmöinen katsomus, hyvän tekeväisyys tai muu vero, jos sille linjalle mennään, mitä en kannata. Mutta siis, että osa uskonnollisista yhdyskunnistakin, niillähän on eri suurisia jäsenmaksuja, voi olla kymmenyksiä tai jollakin lahkolla, riittääkö ne kymmenyksetkään, ja jollakin se on taas pienempi. Ja vapaa-ajattelijoiden yhdistyksellä on 25 euroa vuodessa, ei kuukaudessa, sen puolesta. Niin. Eli tämä on mielenkiintoinen kysymys, mutta esimerkiksi Norjassahan on vähän tämän tapainen systeemi, ja Norjan humanistiliitolla saa sitä rahaa, ja siellä on jäseniä melkein 100 000, ja useampi 10 henkilöä töissä, ja näin poispäin. Että kyllähän tässä tietysti on, mutta siihen tulee kyllä aika... Se mitä sä nostaisi nämä katsomukselliset tai uskonnolliset jotenkin niin kuin eri asemaan verrattuna sitten just niin kuin SPR:ään tai muuhun kolmanteen sektoriin. Kommentti. Voin muuttaa hiukan mielipidettäni, mutta ideana kuitenkin se, että niin kauan kun se lasku tuo, että voidaan käyttää niitä verottajan työntekijöitä, mutta siitä otetaan sitten aina sen verran siivua päältä, että se valtio jää ikään kuin voitolle. Ei tarvitse paljon, mutta pikkiriikkisen. Mä voin siihenkin lähteä. Loistavaa. Tässähän puhuttiin tästä, että vaihdetaanko mielipiteitä. Ja tämä oli erittäin 10 pistettä sulle. Ja mäkin voin miettiä asioita. Jos ei ihan nopean kommentin vaan, niin valtion ydintehtäviin ei kuulu tasoituspalveluiden järjestäminen. Että mun mielestä tämä ei vaan mikä toimii. Tai voi toimia näin. Aivan. Ja sittenhän tämä liittyy tähän verotukseen, että kun tuollahan oli mikä se nyt on, tämä uutisvuoto ohjelmassa tämmöinen kysymys. Tai siis ei vaan, tässä oli tämmöistä keskustelua niin sanotusta jäähyväisverosta. Ja sitten uutisvuoto-ohjelmassa, niin kuinka ollakaan, niin Päivi Räsänen innovoi tämmöisen idean, että joo, että kirkosta eronneille voisi tulla jäähyväisveroja. Ja nythän tässä asiassa vaan niin kuin loppujen lopussa on tilanne se, että sellainenhan on jo. Eli tosiaan, että jos kuka on nyt esimerkiksi tänä vuonna eronnut kirkosta, niin hän joutuu kiltisti maksamaan sitä veroa vielä joulukuussakin saamistaan tuloista. Niin Helsingin paneelissa on myös kristillisten edustaja. Oli sitä mieltä, että tämmöinen jäähyväisvero ei ole oikein ja perusteltu, että pitäisikö mun nyt tehdä tämmöinen yleisön pyynnöstä, että oletteko te valmiit luopumaan
jäähyverosta, mutta se oikeastaan nyt käytiin jo tässä. Että... Saanko mä sanoa yhden kommentin? Tässä kun puhuttiin siis verotuksesta, niin mä en tiedä, onko teistä kukaan koskaan ollut tekemisissä palkanlaskun kanssa tai jäsenmaksujen kanssa. Tiedättekö, ketkä sen työn teki, on ne palkanlaskijat, jos ne rupeis oikeasti perimään niitä eri suuruisia jäsenmaksuja eri kokoisille puulaakille. Mä veikkaan, että aika moni työnantaja vastustaisi kyllä sitä, että palkanlaskijan työtehtävät lisääntyisi näin merkittävästi, koska sehän olisi yksilökohtainen jokaiselle henkilölle sitten, että mä valitsen 10 yhdistystä ja joku toinen valitsee 1. Ja sitten toinen asia, niin jäsenmaksun näkökulmasta mä oon itse ollut aikaisemmin töissä ammattiliitossa jäsenmaksuasioiden kanssa tekemisissä ja nykyään on töissä tuo vuokralaisten edunvalvonnan puolella, niin kyllä mä sanoisin, että kun eri järjestöillä on niin valtavan eri suuruiset jäsenmaksut, niin se todella menisi varsinaiseksi nappipeliksi, että sen takia mun mielestä ei ole oikeastaan voi puhua siitä edes, että se ei ole verottajan asia, vaan se on myöskään mun mielestä työnantajakaan asia lähteä henkilöiden jäsenmaksuja lajittelemaan, että jokainen maksako itse sitten mihin haluaa. Ymmärränkö nyt, että kannatat myös AY? Maksujen verovähennysoikeuden poistolta kommentin myötä vai? En, koska se on yksittäinen, joka on sovittu. Mä sanoin, että mä en kannata sitä, että nimenomaisesti annettaisiin velvoite, että yksilö voi itse määritellä 1- niin monta kuin haluaa erilaista jäsenmaksukohdetta, jotka hänen palkastaan pidätetään. Et sehän, sä puhuit, että se ei ole verottaja, että verottajahan ei käy meidän kenenkään kukkarolla suoraan, vaan sen tekee työnantajan edustajana palkanlaskija. Niin sen halusin täsmentää. No niin, meillä on tässä vartti aikaa ja nyt ne viimeiset yleiset kysymykset, jos on pyörinyt mielessä, niin nyt on korkea aika. Eli otetaan ne vaikka kaikki tässä nyt, eli ole hyvä ja oliko tässä muita, niin otetaan ne. Ja sitten viimeinen mun kysymykseni liittyy nyt tähän, sanotaanko tähän kirkon ja valtion erottamiseen ja myös sitten siihen, että miten niin kuin arvioitte niin kuin tyypittömästi niin kuin puolueenne positiota siinä asiassa, mutta siihen on vielä tässä varkki aikaa, mutta mä niin kuin totean vaan, että tulen kysymään sen sortista. Mutta nyt on sun kysymyksesi ja sitten sun kysymyksesi, ole hyvä. Mä ymmärrän tämän yhdenvertaisuuslain vähän niin kuin laajemmasta näkökulmasta muutakin kuin uskonto ja liittyen myös puolueen poliittiseen näkökantaan. Ihan vaan kyllä tai ei, mitä mieltä olette siitä, että ylemmät virkamiesnimitykset menee puoluepoliittisen nimityksen perusteen eikä koulutuksen ja kokemuksen, työkokemuksen mukaan. Ja miten kaupungeissa ja julkisissa valtionhallinnon virastoissa. Ja miten se kysymys asetetaan? Että... Et kyllä, paljon on vastattu jo. Meillä on kauhean vastaus. Kannatatko poliittisia virkanimityksiä vai et? No niin, täällä ollaan vähän niin kuin... Pistän vähän tuossa. Nimenomaan, joo. Eli tämmöiset oli ja nyt annetaan nyt sitten tämä ovela veto, mutta puheenvuoro. Mirja, ole hyvä. Joo, se on periaatteessa vastusta, mutta on joitakin sellaisia virkoja, missä on hirveän tärkeää, että kuka sitä asiaa valmistelee ja silloin sillä voi olla niin kuin merkitystä. Emme sitä kokonaan niin kuin pois sulje, mutta pääsääntöisesti kyllä. Henrik. Joo, kyllä se on juuri näin, niin kuin siellä aikaisemmin todettiin, että esimerkiksi pormestari voi ihan hyvin olla poliittisesti valittuja, koska käytännössä sitten se ohjaa myös sitä valmistelun poliittisuutta jollain määrin ja tuo sitä poliittista tahtoa ehkä paremmin näkyviin, mutta sitten kun mennään johonkin ministeriön keskiluokan virkamiehiin tai vähän alempiin virkamiehiin, niin ei missään nimessä. Ja kyllähän nämäkin poliittiset virkanimitykset täyttää niin kuin kelpoisuusehdot aina. Aina? No, ei aina meillä Helsingissä. No kyllä ainakin pitäisi täyttää. Mutta. Joo, oikeastaan komppaan sitä samaa, että sehän on, kun niitä pitäisi mennä suunnilleen poliittisten valtasuhteiden mukaan, niin silloinhan siinä on tosiaan se, että silloin sen pitäisi olla sen valmistelun ja päätösten ja valvonnan kuvailla myös tai niin kuin vastata niitä poliittisia voimasuhteita. Eli noin periaatteessa vastustan kyllä, mutta ymmärrän sen näkökannan siinä, että se ei välttämättä ole niin iso ongelma kuin mitä sitä ajatellaan. Riippuen sitten siitä, että onko se niin, että jos siellä on
yksi iso puolue kunnassa, jolla on yli 50, että saakka sitten kaikki, niin silloin se rupeaa olemaan ongelma. Mutta silloin kun se on niin, että ei, niin kun yksi puolue ei pysty yksinään päättämään sitä, vaan siihen vaaditaan niitä muitakin, niin silloin se ei välttämättä, välttämättä ole niin iso ongelma. Mikä retriikki tuohon? Sitten se on, jos valitaan pätevimpiä, niin usein ne on pelkästään kokoomuslaisia. Siitä tulee kans palaute. No niin! Tai sitten niillä ei pätevistä ollenkaan siihen virkaan, mitä ne hakee. Mä lupasin tolle, mä lupasin toisen kysymyksen. Kaksiosainen kysymys. Ensimmäinen, niin hautaustoimi. Pitäisikö se siirtää kunnalle? Kyllä vai ei? Jaha. Ketkä kannattaa, että hautaustoimi siirtyisi kunnalle? Niin kuin nyt hautaustoimilain mukaan, niin kuin se on kirkolla. Oho. Jaha, täällä on aika paljon kannatusta. Yllättävä veto. Oliko siellä on myöskin punaista lappua? Hei. Tehdäänkö nyt niin, että tämä katsoja vetää johtopäätöksiä? Vihkimisoikeus. Vihkimisoikeus, että kuuluuko avioliittoon? Niin, avioliittoon vihkimistä. Niin siis se, että maistraatilta on hirveästi poistettu henkilökuntaa, että me ei voida tällä hetkellä siirtyä siihen, että maistraatti vihkisi kaikki ja sitten jokainen teki sen kirkokunnan mukaan tai miten haluaa sitten sen jälkeen. Pitäisikö vihkimisoikeutta laajentaa ja miten? Miten? Jaha, niin sä haluat, niin. Joo. Niin se on se, miten ei voi pitää. Eli se ei ole nyt kyllä tai ei, vaan Kerro sanotaan, että pitääkö sitä laajentaa kyllä vai ei? Ketkä haluaa, että vihkimisoikeutta laajennetaan? Siis tällä hetkellä vihkimisoikeus on noin 30 uskonnollisella yhdyskunnalla plus maistraatilla. Ja sitten miten sitä nyt voisi laajentaa? Ja mä haluaisin niin, kanssa tietää, mitä se tarkoittaa. Siis, että esimerkiksi vapaa-ajattelijat vois vihkiä uskonnottomia. Ja lesbarjalaistomia. Niin. Ei voi. Niin, siis se, että nyt se on tietyt valikoidut uskontokunnat tai maistraatti. Ja maistraatista ei esimerkiksi tulla viikonloppuisin vihkimään. Ja maistraatteja on lopetettu ympäri maata. Niin. Se ei ole niin helppo saada niinku maistraatti häät. Entäs jos maistraattien resursseja lisättäisiin, niin että ne pääsisi aina mun mielestä maistraattiin? Siis nimenomaan pakolliit olisi lisätä, jos me otettaisiin kirkolta. Mutta niitä on tällä hetkellä aika rajusti vähennetty. Niin, mutta se pitäisi tehdä toisin päin. Siis maistraatin pitäisi pystyä. Ei tehdä, otetaan sitä nyt. Ei tämä ole kyllä. Siis yksi tapahan on se, menee maistraatteihin. Jonka pitää suoriutua siitä. Toinen on tämä nykyinen, jossa on noin 30 on hakenut, että se on vain niin kuin uskonnollisilla yhdyskunnilla. Ja sitten kolmas olisi se, että sitä laajennettaisiin niin kuin ei-uskonnollisille yhdyskunnille, joko sitten katsomuksellisesti tai sitten monissa maissa on se, että se voi olla myös joku muu tällainen taho. Eli nämä olisivat näin kolme vaihtoehtoja. Niin kenellä on kanta tähän, niin otetaan siitä pikaisesti kanta ja ainakin Pia. Diina ja niin edelleen ja Niina ja noin. No siis mun mielestä se vaatisi siirtymäajan. Mun mielestä vaatisi nimenomaan siirtymäajan siis siinä, että mun mielestä se pitäisi olla maistraatti, joka vihkii. Ja se siirtymäaika tarvitaan tietenkin siihen, että sinne lisätään sitä henkilökuntaa, joka sitä voi tehdä. Ja kyllähän maistraatitkin vihkivät viikonloppuisin. Ainakin itse olen siviilivihitty lauantaina, eli niitäkin on tehty. Eli siinä mielessä, mutta mä en oikein tykkää hirveästi ajatuksesta, että kuka tahansa voisi ruveta vihkimään, että jos ajatellaan, että siinä pitäisi olla tämä juridinen puoli. Yeah. Ja silloinhan se pitäisi olla sitten, että se on vain juristin koulutuksen saaneet. Esimerkiksi voisi sitten saada jonkun lisäpalikan siihen, että ne voi ruveta vihkimään, mutta mä en ihan ymmärtänyt tätä kysymystä siitä laajentamisesta siinä mielessä, että kuka tahansa yhdistys voisi vaikka päättää, että me haetaan sitä oikeutta, niin en mä oikein. Mun mielestä se on, siis avioliitto on mun mielestä juridinen sopimus. Ja sen takia mä ajattelen, että maistraatti on sille se luonteva ja oikea paikka. Ja kaikki muut erilaiset yhdyskunnat voi sitten sen päälle harrastaa omia parhaaksi katsomiaan seremonioita sitten omissa ympyröissään. Diina. Joo, hyvää vastausta tuli siinä. Eli kyllähän siis jokaisella on oikeus rakkauteen. Ja kyllä silloin viikonloppuna täytyy päästä kaikkien naimisiin. Eli
pistetään resurssit sen malliseksi, että jokaisella on siihen oikeus, eikä niin, että vähemmistöt jää vähän vähemmälle. Ja nyt nopeasti mennään vielä valtiokirkkoon. Nimenomaan juuri näin, sillähän mä avasin tämän, että mun mielestä oli hämmästyttävää sitten, kun tajusin, että Ecuadorissa todellakin toimitaan näin, että kaikki menee maistraatissa ja katsotaan juridiset asiat kuntoon. Niin niin se kuuluu ollut. Enrico. Joo, kyllä mä näen, että tämä on uskonnottomille lähinnä semmoinen juridinen kysymys. Enkä kyllä oikein lämpää ajatukselle, että menisettäisiin maistraatin resursseja, että he pääsivät suorittamaan siviilivihkisiä viikonloppuisin, koska mun mielestä uskonnottomat voi järjestää ihan omanlaisensa juhlat sitten ihan miten haluaa ja käydä etukäteen esimerkiksi tekemään maistraatista sopimuksia. Niin, mutta kun se on se naimisiin meno, on se, niin. Kun mennään sinne maistraattiin, niin minä menin maistraatissa naimisiin. Ja jos minä haluan mennä naimisiin viikonloppuna, niin se pitää. Jos sä haluat pitää kristillisen perinteen, niin sinä siihen häitä. Niin. En halua pitää, minä haluan mennä naimisiin. Nimenomaan se on se eri. Joo, mutta sen verran ennenkin, että se on säädetty, että siitä on säädetty taksakin 200 euroa plus matkakulut tähän viikonloppuun ja iltajuttuun. Että silloin tietysti voi ajatella, että joko se poistetaan tai sitten sitä, se turvataan niin, että se kysytään vastaavasti. Mutta se siitä, sitä voidaan miettiä ja katsojat miettii, mutta siitä oli Mirja. Sitten mun mielestä se ideaali olisi niin kuin tämä malli, että maistraatin pihti ja sitten uskonnolliset riitit tulee siihen päälle, mutta että mulla ei ole mä voisin elää ihan hyvin semmoisenkin mallin kanssa, että vihkimisoikeutta laajennettaisiin. Mulla on Jehovan todistaja setä tällä hetkellä ja Jehovan todistaja on itse pihti ja musta se on ihan jees ja se on ihan hyvä tapa. Tällä hetkellä on esikoslestariolaisten piirissä keskustelussa se, että siirtyykö nämä sakramentit, haluaa niin kuin alkaa, kun ne ajaa sitä asiaa, että sakramentit siirtyisi niin uskonnolliseen yhteisöön, eli heille itselleen. Että tämä tulee niin kuin yhteiskunnallisesti varmaan keskustelun jossakin vaiheessa Suomessakin, mutta että musta se ei ole sekään väärä tapa. Lähtökohtaisesti avioliiton pitäisi olla ainakin mun mielestä kahden oikeustoimikelpoisen yksilön välinen juridinen sopimus, eikä siihen nyt tarvita välttämättä valtiota väliin. Mutta jos siihen semmoinen välttämättä halutaan, niin luulisi, että tänä päivänä sen homman nyt voisi hoitaa sitten vaikka niillä pankkitunnuksilla tai jollain muulla. Että yhdessä niin toiselle rotaatiolle lähtiessä, niin varsinkin olisin mielelläni tehnyt sen asian jollain muulla tavalla kuin papereita allekirjoittelemalla. Ja sitten nopsa kommentti siihen poliittisiin virkanimityksiin, niin ehdottomasti ei pitäisi olla, mutta se varmaan vaatii vielä pari 30 vuotta henkistä kasvua meidän poliitikolta ja virkamiehistä ennen kuin se tapaa. Niin tai aika matalillakin virkamiestasolla. No niin. Tämä ei ole nyt ihan sama kuin jossain toisessa tilaisuudessa, missä vahtimestarit menee ylitöille 8 aikaan. Et sikäli, mutta kuitenkin aletaan lopettelemaan, eli klousaamaan. Mä esitin tällaisen niin kuin ajatuksen, että jos te niin kuin mennään niin kuin sydämen asialle, että miten te ajattelisitte tämä kirkon ja valtion suhteen kehittäminen ja miten arvelette myöskin, että teidän puolueessanne se asia voisi kehittyä. Että onko mahiksia niin kuin tällä vaalikaudella aloittaa tämä kirkon ja valtion suhteen uudistaminen, valmistelu siltä periaatteella, että se muutetaan. Ja viittaan tähän myöskin tuon Sorsa-nimisen tutkijan kirkon tutkimuskeskuksen tutkimukseen, joka on tuossa uudessa vapaa-ajan lehdessä, mitä käsittelen tätä, jos haluatte ottaa tämän uusimman numeron mukaan ja vanhempiakin numeroita, niin siinä on sitä tarkasteltu, eli johdatteleva kysymys. Eli miten tämä kirkon ja valtion suhde sitten kehittyy ja mennään tästä ja toi Mirja, sä saa päättää, kun siellä on teidän puolue jo 112 vuotta sitten päätti, että tästä asiasta jotakin, mutta mikä tilanne on ja mikä nimenomaan teidän puolueessanne on? No sanon nyt puolueen puolesta, että jos piraatit saa enemmistö eduskuntaan, niin se asia hoidettu alta, kun tuutte kesälomille. Aika hyvin. Mä voisin periaatteessa sanoa tosiaan samalla lailla, että meillä tehtiin se poliittinen tavoiteohjelma ja siihen kuuluu se, että kirkko ja valtio selvemmin erotetaan toisistaan ja puolueohjelmassa tosiaan on niin, että on se niin kuin yleinen elämänkatsomustieto, on se sitten mitä termiä tai mitä se jaetaan ja että verotusoikeudesta luovutaan ja kohdellaan kaikkia uskontoja tai uskonnottomia tasa-arvoisesti siinä suhteessa. Eli se on se meidän tavoite. Selvä. En. Mun mielestä kirkon ja valtion voisi erottaa, mutta
en usko, että puolueen ainakaan ihan kärkitavoitteissaan edistää sitä asiaa. Onko sulla niin keskustelu, jos vähän silleen tavallaan keskustelet eri sukupolvien ja linjojen kanssa, niin onko siinä niin kuin mitään tämmöistä suuntakehitystä nähtävissä? No sanotaan, että tämä ei ole ehkä ollut ihan niillä mun tai puolueen kärkiasioita politiikassa, vaan ollaan keskitytty ehkä vähän muihin kysymyksiin. En osaa sanoa tarkemmin, että minkälaista kehitystä on odotettavissa. Selvä. Tiina toikin oli. Mun ei tarvittaisi hirveästi, että niinku 100-vuotisjuhlat tulee puolueelle ja tämä linja on pitänyt 100 vuotta, niin kyllä se pitää tästä seuraavat 100 vuotta eteenpäinkin, että näiden mukaan toimitaan kirkko irti valtiosta. Niin. Niina. Joo, no vähän tulee puolueesta, missä jokainen tietää varmasti, mitkä uskonnot siellä on vahvoja. Ja mä olen taas poikkeava siinä suhteessa. Kiitos siitä Juha Sipilälle ja kaikille keskustalaisille. Mutta on erittäin lämpimästi otettu vastaan, vaikka mulla on erilaisia näkemyksiä ja vien aika vahvasti myöskin asioita eteenpäin. Et kyllä mä näkisin, että ehdottomasti asia otetaan ylös ja siitä ruvetaan keskustelemaan avoimesti. Ja meiltä löytyy muitakin tällaisia ihmisiä kuin minä. Kiitos. Vasemmistoliiton näkökulma on se, että kirkko ja valtio voidaan erottaa toisistaan ja näin tulee menetellä myös minun mielestäni. Ja tietysti sitten myöskin tämän asian toisena puolena meidän linja on myöskin se, että kaikille pitää turvata se oikeus sitten siihen omaan vakaumukseen sitten muussa yhteydessä. Että esimerkiksi nyt jos puhuttiin aika paljonkin tässä näistä kouluista, niin tosiaan turvata se, että ne erilaiset maailman kuvat tulee kuitenkin esille. Kun valtio ja kirkko erotaan toistaan, niin se ei tarkoita sitä, että missään valtion laitoksessa tai yhteiskunnallisessa paikassa ei saa mainita mitään uskontoon liittyvää. Totta kai niin asioista edelleen keskustellaan moniarvoisuuden nimessä, jotta ei tule sellaista tilannetta, että ihmisiltä katoaa ymmärrys siitä, että mitä muut ajattelee, vaikka juuri minun kodissani ollaankin uskonnottomia. Näillä selityksillä niin se peruslinjaus, niin voisiko se teidän puolueessa nousta referenssilistalla vähän ylemmäksi, kun se, siitä kuitenkin vähän ollaan hiljaa, ei vaaliohjelmaan ei haluttu nostaa ja niin poispäin sitä erityisen näkyväksi. Että ei taida olla muidenkaan puolueiden vaaliohjelmissa erityisen näkyvästi, mutta sanoisin omasta puolestani, että kyllä saisi nousta vahvemmin esiin. Okei. Ja sitten Mirja käsi sydämellä. Joo, siis täytyy sanoa kyllä niin, että se Forssan puoluekokous 1903 oli paljon edistyksellisempi kuin tässä. Sen jälkeen, kun olikohan se 70-luvun, kun kirkollisvaalehenkilö lähti demarit mukaan, sitä ennenhän siellä ei haluttu olla tietystä syystä sitten mukana. Että silloin lähdettiin, niin kyllä se on tullut niin tavallaan monelle niin hirveän tärkeäksi tämmöiseksi oman tunnon kysymyksessä. Siinä niin järki sekoittuu ja tunteet mun mielestä. Meillähän nuorisoliittolaista ajaa hirveän vahvasti kirkko-eronvaltiosta. Ja mä luulen, että se tulee olemaan niin aika lailla semmoinen, että ketä eduskuntaa valitaan, niin meidän tuolla sitten asioihin niin enemmistö ottaa kantaa. Mutta että uskoisin, että siinä tulee niin kova taistelu ole. Kahdessa viimeisessä puoluekokouksessa näistä asioista on keskusteltu ja on ollut todella niin tämmöisiä tulisia puheenvuoroja siellä. Ja puolesta ja vastaan, ja sitä on ollut kyllä ihan mielenkiintoista sen, kun seurataan. Mutta toivottavasti meillä voittaa tämä uusi edistyksellinen siipi. Joo, kiitoksia. Ja kyllä tosiaan kirkon sisälläkin on keskustelua siitä, että ei se, että kuuluu esimerkiksi evankelis-luterilaiseen kirkkoon, niin sen ei tarvitsisi automaattisesti tarkoittaa sitä, että haluaa kannattaa sen etuoikeuksia muihin nähden. Että tämä yhdenvertaisuusajattelu on kuitenkin levinnyt ja nyt näpärästi kuitenkin, mutta esimerkiksi tämä avioliittolain tasa-arvostaminen tapahtuu ja jotkut muutkin yhdenvertaisuusasiat. Eli tajutaan se, että yhdenvertaisuus, vaikka se on niin kuin kaunis luettelo, että ollaan yhdenvertaisia, niin se ei kuitenkaan ole ollut välttämättä joka suhteessa jokaisen syrjintäperusteen syrjintäkieltokohdan suhteen niin kuin mallikasta, ja sen takia niin ollaan tässä tilanteessa, että asioita käytännön tilanteissa ollaan viemässä eteenpäin. Ja toivotaan menestystä kaikille tosiaankin toivottavasti siellä eduskunnassa, ja sitten myöskin näitä asioita voi viedä eteenpäin myös kunnissa. Että täällä on isoja kuntia ja pieniä kuntia ja niissä niin
näiden eteenpäin vieminen on myöskin mahdollista. Että oikein hyvää jatkoa kaikille ja kiitos yleisölle. Melody.